Hei ja tervetuloa Keskitie-podcastin pariin. Mä olen Jyri ja toimin tämän podcastin vetäjänä. Tässä jaksossa vieraana on Ossi Paananen. Ossi Paananen on suomalainen rumpali, joka vaikutti metalliyhtyeen Lost Societyssa 10 vuoden ajan ja oli mukana 4 studioalbumilla. Mihin suuntaan elämä on häntä kuljettanut ajasta Lost Societyn jälkeen? Se selviää kohta. No niin, tänään Keskitie-podcastin vieraaksi on saapunut metalliyhtye Lost Societyn aikaisempana rumpalina toiminut Ossi Paananen. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Mukava tulla höpisemään tänne. No niin. Miten on päivä lähtenyt liikkeelle? No ei oikein mukavasti ja rennosti, että eipä niinku sen kummempaa, että mukava tuommoinen bussimatka tänne näin. Oli tossa noin. Ja yllättävää, että pääsee ihan tälleen lähiliikenteellä tavallaan niin tänne asti. En ole ennen C-vyöhykkeelle tullut. Niin. Okei, no niin, kyllä. Oli hauskaa nähdä uusia maisemia ja silleen. Joo, kyllä. Jännittikö tulla? No pikkusen, silleen terveellä tavalla. Aina pitää vähän se jännittää. Niin. Joo. Kumminkin uusi kokemus itselle ja tälleen tämmöinen podcastin tekeminen ja näin, niin onhan se aina jännittävää. Joo. Mä ajattelin, että tässä podcastissa käytäisiin ikään kuin läpi vähän sun henkilöhistoriaa, niin kuin sit soittamisesta ja niistä valinnoista tietyllä tavalla, mitkä sitten johti siihen Lost Societyn niin kuin rumpaliksi. Ja mitä on ehkä sitten tapahtunut myöskin sen jälkeen. Joo. Niin mäpäs otan tuosta kysymyksiä vähän auki. Mä en olisi kohtuutonta vaatia, että muistaisin ne kaikki ulkoa. Joo. Mutta ihan semmoinen, että koska sä oot niinku aloittanut rumpujen soiton ja miten sä tavallaan sitä päädyit harrastamaan? No mä muistan, että eka kertaa silleen alkoi soittelemaan joskus niin kuin ala-asteen 5. 6. luokalla. Taisi olla, mutta silloin se ei ollut vielä ehkä silleen, se oli vähän semmoista pientä soittelua. Mun isä on kans rumpali ja meillä oli tavallaan niin kuin kotona rummut, että tavallaan niin kuin mahdollisuudet tavallaan harrastaa on ollut niin kuin ihan silleen hyvät alusta asti, mutta niin kuin, mua ei myöskään silleen niin kuin toisaalta millään tavalla niin kuin, tavallaan niin kuin patistettu siihen, että soita noita rumpuja tai tälleen, että se niin kuin, löysin sen sitten itse siinä niin kuin 7-luokan jossain niin kuin alussa siinä 13-vuotiaana. Se oli kyllä semmoinen, se oli jännä siis silleen, niin kuin, mä olin siinä niin kuin, syksyllä mä olin ollut jo vähän jotenkin niillä fiiliksillä, että mä ikinä enää soita rumpuja. Mä muistan, meillä oli joku musiikin tunti ollut ja sitten mä en ollut kesällä soitellut ollenkaan rumpuja ja näin. Ja sitten se vähän niin kuin, mulla meni siellä sitten ihan niin kuin huonosti tavallaan se soittaminen se tunnilla ja se oli hirveän noloa ja mä olin silleen, että en mä enää ikinä soita rumpuja ja näin. Mutta sitten joskus siinä talvella niin oli hirveän tylsää ja ei oikein tiennyt mitä tekisi ja mä näin YouTubesta video, että joku soitti niinku, rumpuja niinku, ja kuunteli samalla niinku MP3-soittimella jotain biisiä silleen mukana. Tää oli jotenkin, tuntuu hassulta sanoa, että se oli niinku uusi idea itselle, että ai noin voi tehdä. Okei, mä menen kokeilemaan. Ja sitten mä tulin varmaan jonkun niinku 5 tunnin päästä, tulin niinku silleen kädet rakkuloilla ja verillä. Tulin sieltä alakerrasta ja näin. Ja jotenkin niinku kuvailisin sitä, että se oli vähän semmoinen tietynlainen uskoon tuleminen se niin kuin hetki, että mä niin kuin tajusin, että tämä on sairaan siistiä, että tätä mä haluan tehdä. Että joku vaan niin kuin naksahti ja liekki syttyi. Palaset loksahti paikoilleen. Joo, kyllä. Okei. Joo, 5-6-luokalla siis aloitit. Onko sun isäs, onko hän niin kuin ammattimuusikko vai onko ikään kuin, että on aina soittanut, että kotona on ollut niin kuin aina rummut? Miten... Sanoit kuitenkin, että ei ole pakistettu, että... Ei joo. Siis, no isä on jossain niin kuin tanssiyhtyeissä soittanut silloin aikaisemmin ja näin. No sillä tavalla toisaalta niin kuin voisi niin kuin ammattilaiseksikin sanoa, ei ole silleen koulutettu muusikko tai tälleen. Mutta niin kuin mun mielestä tehnyt kyllä ihan ammattitasolla joskus silloin, kun mä olin
olin silleen niin kuin, ihan silleen pieni, että kävi aika lailla kaikki viikonloput kävi tekemässä ja näin. Ja olisi vissiin ollut mahdollisuuksiakin joskus, kuulemma Topi Sorsakoski pyysi niin kuin hänen bändiinsä joskus silloin, mutta sitten tästä on kuulemma tarina, että mä oon ollut kuulemma hänen sylissä ja hän on sanonut, että mulla tämä näin, niin en mä nyt, ei, että hän ei sitten lähtenyt siinä, mutta sai kyllä niin kuin, sai tehdä kyllä niin kuin musahommia hänkin aika paljon ja se varmaan niin kuin ollut Revon Tuli-yhtye ja mikä, no sitten Olli Kivistö-yhtyessä on soittanut aika paljon kanssa, jos jollekin jostain syystä niin kuin, olisi tuttuja nämä, tai jotakin kiinnostaa, niin sieltä löytää mun isän soittoa sitten. Joo, kyllä. No sitten ylipäätään tuosta soittamisesta, opettiko sun isä sua? Mun isä on opettanut mulle oikeastaan paradidleen, ja se on niinku siinä, että ei se oikeastaan silleen, että mä oon aika vapaasti vaan mennyt soittelemaan niitä ja näin, mutta paradidle on semmoinen, minkä mä isältä sain sitten. Sait työkalupakkiin. Niin, että se on ihan hyvä, mutta muuten aika lailla suurimmalta osin itse oppinut, mutta jotain niinku opettajia on toki ollut sitten niinku matkan varrella kanssa. Satutko muistaa ketään niin kuin nimeltä, että oliko sulla musiikkiopistotaustaa tai oliko niin kuin yksittäisiä niin kuin rumputunteja tai yksityinen lienee oikea sana? Joo, siis no myöhemminhän mä sitten kävin ihan niin kuin kouluttauduin muusikoksi ja siinä totta kai sitten oli, mutta ensimmäinen niin kuin oikea rumpuopettaja, mikä mulla oli, niin oli tämä Juvosen Pasi. Ja se oli ihan niin kuin sitten tavallaan, niin kuin, mä kävin siltä semmoisen, se taisi olla joku vähän semmoinen rock-rumpalikurssi tai joku tämmöinen, yksityisenä kävin sen siltä. Ja se oli ihan hyvä ja siitä sai ihan silleen, se oli niin kuin hyvää opetusta ja näin. Mutta jotenkin mä kyllä siinä vaiheessa olin vielä niin silleen alussa ehkä kumminkin, että mä en ehkä just niin kuin nuoteista lukeminen ja tämmöinen, se ei ehkä niin kuin silloin napannut itselle. Mutta sitten myöhemmin, kun mä olin hakemassa konsolle, niin mä kävin uudestaan sitten Pasin tunneilla, kun mä valmistauduin sitten siihen niin kuin pääsykokeisiin ja näihin. Ja silloin siitä oli tosi paljon apua kyllä ja mahtava opettaja kyllä Pasi. Sitten konsalla mulla oli tuo Rami, onko se niin kuin Raimo Väyrynen? En muista, saattaa olla, mutta Ramiksi sitä sanottiin, että Rami opetti mua sitten konsalla ja taisi aika lailla siinä, kun mä valmistauduin konsalta joskus silloin 2018, niin aika pian sen jälkeen taisi jää eläkkeelle sitten konsalta. Rami oli kans ihan huippuopettaja. Joo. Täytyy puhua vaikka tuosta ammatillisesta puolesta vähän tuossa myöhemmin, mutta hyvää pohjustusta totta Kyllä. Kai, ja tuohon oli tarkoitus tulla jonkin ajan kuluttua. No miten tuo eka rumpusetti? Eka rumpusetti, no tai ehkä varmaan voi melkein sanoa ekat on ollut niinku mun isän rumpusetteja sitten niinku luonnollisesti. Ihan eka millä mä soitin oli semmoinen joku aika vanha, mä veikkaan, että jostain 80-luvulta asti semmoinen vihreä Pearlin setti. Siinä ei lue mitään, että mitä sarjaa se olisi tai tälleen, että se on vaan niinku, se on Pearlin setti. mutta siitä se on jotenkin jännä, että se ei ole niinku puusta ainakaan, niinku, tai mistään niinku yksittäistä puusta tehty, vaan se on ehkä enemmänkin joku, olisiko se joku tämmöinen kuitu tai joku tämmöinen seos silleen, että se on vähän semmoinen, niinku, tai sen näkee siitä niinku, niistä rungoista, se on vähän semmoista sekamelskaa se rakenne. että ne oli vähän semmoiset erikoiset tapaukset, mutta niinku, ne oli, kyllä, niillä alkuun pääsi ihan hyvin ja ei siinä hyvät rummut. Ja sitten isällä oli nämä export-setti oli kans. Ja se oli sitten semmoinen vähän parempi setti, että sitäkin sai välillä soittaa. Tai kyllä kyllä sitä sai soittaa. Joo, okei. Joo, miten sitten niinku, jos miettii, että sä oot silloin 5-6-luokalla sitä niinku aloitellut, niin missä tuli niinku ensimmäinen bändi? No se oli aika lailla silloin 5-6-luokalla, tai kun mä katsoin näitä kysymyksiä etukäteen, niin piti oikeastaan vähän aikaa miettiä, että tajusin, että ei kun niin joo, että sehän tuli ihan silloin ala-asteella. Meillä oli luokkakavereiden kanssa semmoinen bändi kuin The X. Se ei tainnut hirveän pitkään se bändi kestää, mutta se on ensimmäinen yhteen, missä mä oon soittanut. Että ihan jotain covereita soitettiin
Ja näin, että semmoinen. Sitten meillä taas oikeastaan, no pitää nyt silleen sanoa, silloin tuli nämä Lord just voitti Euroviisut joskus silloin siinä näihin aikoihin. Sitten me vaihdettiin meidän bändin nimi semmoiseksi kuin Schools of Death. Ja sitten meillä oli semmoiset pääkallomaskit. Ja en mä tiedä, siitäkin taettiin kyllä. Meillä hetken aikaa oli ne ja sitten me oltiin, että ei, tää on kyllä tyhmä homma. Mutta, niin kuin, mutta joo, semmoiset oli ne ihan ensimmäiset viritelmät. Joo. Oliko ne niinku samasta koulusta? Samasta luokasta ihan oli. Niin. Ei siinä, se oli nyt vielä vaan semmoista, niin kuin, että pikkusen harrastettiin ja näin. Ja tässä vaiheessa mulla ei ollut vielä edes itselläkään niin kuin varsinaisesti liekki syttynyt musiikki. Että se nyt oli vaan semmoista, että no meillä oli reenikämppä kotona kumminkin ja näin, niin mulla oli siitä tavallaan, niin kuin, että oli semmoista kivaa tekemistä kavereiden kanssa. Joo, enemmän semmoista niinku yhdessä tekemissä, mikä sitten tavallaan kohdistui niinku semmoiseen musaan. Niin, olihan siinä ehkä vähän semmoiset naivit semmoiset niinku, että joo, että kohta me saadaan miljoonia, kun me vähän se soitellaan ja näin, ehkä välillä, mutta niin. Kellä ei olisi. Niin. Jotenkin kuulostaa pelottavan tutulta. Joo. Semmoinen haaveilu, mutta se ehkä kuuluu niinku asiaankin. Ja mun mielestä siinähän se ehkä mahtava tunne siinä musassa on ollutkin aina, että kun se on semmoinen kaukainen unelma ja haave siellä jossain. Mutta en mä tiedä, onko se teillä tuossa vaiheessa ollut, mutta niinku ylipäätään ehkä se kuuluu siihen maailmaan, että niin. sitä tehdään jotenkin niin täysillä, semmoinen ajatus päällä. Joo, kyllä, joo. Selkeästi ollut niinku just se ajatus kumminkin siitä semmoisesta niinku menestyvästä muusikosta, että vähän sen tehdään levyjä ja sitten rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Että joo. Ei siinä varmastikaan kukaan siinä vaiheessa niinku tiennyt, että mitä se oikeasti niinku vaatisi, vaikka niinku oikeasti olla muusikko tai tälleen. Tai tietenkään. Joo. Soitatko sä mitään muita noita soittimia, instrumentteja? No kitaraa mä oon vähän niin kuin silleen rämpytellyt melkein yhtä pitkään kuin mitä on rumpujakin soittanut. Et mulla on siinä tullut vähän semmoinen, niin mä en ole ikinä missään bändissä soittanut kitaraa. Mä oon vähän sen niin kuin säveltänyt kitara-avulla ja näin, mutta mulla on vähän niin kuin kitaraa muodostunut semmoinen tosi omanlainen soittotyyli ja teen tosi outoja sointuja ja tämmöistä. Et se on semmoinen kiva semmoinen oikeasti silleen niin kuin harrastus ja tämmöinen ollut tuossa niin kuin rumpujen soito ohella. Ja sitten jossain vaiheessa mulle tuli myös niin kuin elektroninen musiikki ja sitten syntetisaattorit oli. Tai se lähti syntetisaattoreista ja sitten se niin kuin meni elektroniseen musiikkiin. Siitä vähän sitten myöhemmin, että niin kuin aluksi oli, mä en niinkään koskettimia välttämättä tykkää soittaa, mutta mä tykkäsin tehdä niitä soundeja syntetisaattoreilla. Että mulla oli semmoinen synä kuin Novationin tuo Ultranova. Se oli, se oli oikeastaan eka, mitä mä katoin, ja sitten mä ostin sen, ja sitten se oli jotenkin sattulemaan ihan niin kuin täydellinen. Mä en tiedä, miten mä oon osannut niin hyvin valita just semmoisen synaan, mikä oli justiinsa semmoisen, niin kuin, vaan niin kuin just, että sä ruuvaat niitä nuppeja ja teet soundeja, ja sillä pystyy tehdä kyllä niin kuin tosi niin kuin erikoisia soundeja, ja tosi silleen laajasti, kumminkin semmoiseksi suht halvaksi, kun olisiko ollut 500 € synaa, niin niitä ei taita enää tehdä vaan. Mutta se oli silleen niin kuin, se oli kyllä niin kuin, siitä on hyvät muistot kyllä. Ja niin, sitten tosiaan tuli jonkun verran niin kuin elektronista musiikkiakin tehty. Ehkä niin, mä en ole ikinä hirveästi mihinkään niin kuin jakanut noita mun niin kuin konemusiikin niin kuin näitä juttuja. Mä tein jossain vaiheessa, taisi olla silloin kun mä olin Konsalla, niin mä tein yhteen kavereitten peliin, mitä ei tosi mun käsittääkseni sitä ei ikinä julkaistu sitä peliä sitten, mutta meillä oli niinku, mä tein siihen niinku vuodessa niin soundtrackin siihen peliin, ja se löytyy niinku Bandcampista nykyään. Mä en ole tosiaan ikinä mainostanut, mutta se löytyy semmoisella kuin ONRK13, tosi tämmöinen kryptinen taiteilijanimi, mutta sieltä jos jotakin kiinnostaa kuunnella, että minkälaista elektronista musaa mä oon tehnyt, niin sieltä löytyy. Ja sitten lisäksi mä oon YouTubeen tehnyt semmoisella käyttäjänimellä kuin Untitled User 01. Vähän semmoista ambienttia juttua.
Noi täytyy ehdottomasti kyllä laittaa siihen YouTube-video alle, että Joo, ihmiset sitten löytää, koska täytyy itsekin käydä. Ja nyt kun sä kerrot sen, niin ne meni multa kyllä ihan totaalisesti ohi, mutta mä ehdin ne kuunnella ja mä kirjoitan ne vaikka sitten muistiin. Mutta ne vois laittaa kyllä sinne, että ihmiset löytäisi ne. Koska väittäisin, että on paljon ihmisiä, jotka on kiinnostuneita, että minkälaista sä oot sinne saanut aikaisemmin. Joo, on siellä on ihan erikoista juttua kyllä niissä. Ja semmosia niinku, no se on ollut kyllä semmoista niinku, eniten ehkä just semmoista itteni toteuttamista kyllä nuo niinku molemmat projektit sillä. Ja toki ne aika vähälle on jäänyt. Tai niinku, no sillä toisella tuli tehtyä vaan se yksi soundtrack ja sitten tuohon YouTubeen mä olin silleen, että no mä aina välillä laitan sinne jotain. Ja se taisi aika lailla se homma lähteä vähän niin kuin niissä vaiheissa, kun mä niin kuin olin vähän niin kuin ehkä lähössä jo Lostista tai vähän niin kuin pohdin sitä, että lähdenkö mä ja näin. Niin. Mutta joo, ne on semmosia semmosia mihin itse on niin kuin itteensä nimenomaan niin kuin toteuttanut niin se oma visio. Joo, kyllä. Eli sulla on niinku sitä kitaran soittoa, sit sä oot näitä soundeja ruuvannut ja sitten tää rumpujen soitto. Onko sulla niinku, harrastatko sä mitään muuta niinku ylipäätään niinku musiikin ulkopuolisia juttuja? No otapas. Mä silloin, kun mä olin alkamassa soittaa niinku tosissaan rumpuja, niin mä silloin vielä harrastin karatea. Tämä on ehkä varmaan ainut semmoinen oikeasti, mikä on niinku ollut harrastuksena niinku että oikeastaan ei mulla sen jälkeen silleen, että oikeasti voisi sanoa. Nyt tuli itse asiassa yksi tuli mieleen. Mutta siis jo tosiaan alussa mulla oli karate, oli silleen vähän niinku hetken aikaa rumpujen soiton kanssa silleen niinku vähän aikaa päällekkäin, mutta se aika pian just nimenomaan rumpujen soitto vei sen niinku tilaan sit siltä, että sit mä huomasin, että joo, että tää on mun juttu, tää rumpujen soitto, eikä niinkään tuo karate. Mutta ehkä silleen, no nääkin on vähän enemmän tämmöisiä taiteellisia harrastuksia, että mulla on niinku, ja mitkä oikeastaan liittyy myös noihin konejuttuihin, että mulla on just oikeastaan ne, tai tämmönen vähän semmoinen erikoinen toisa, mutta siis niinku puhelimella kuvien muokkaaminen. Mä sanoisin, että tää on mun harrastus. Että mä tykkään ottaa niinku vaan, tai että mulla on vaan jotain kuvia ja sitten mä niinku oikeastaan melkein mistä tahansa kuvasta pystyy tehdä melkein minkälaisen tahansa värioksennuksen tavallaan, kun vaan niinku sitä tarpeeksi tavallaan vääntelee. Tässä on vähän jotenkin samanlainen fiilis ehkä kuin niinku syntetisaattorilla niiden niinku soundien luominen. Silleen, että sä vähän niinku vääntelet sieltä nappuloita ja tulee erikoisia asioita. Mutta sen mä kokisin, että se on mulla välillä ollut semmoinen, mitä niinku, että niinku, semmoinen, että sitä vaan niinku välillä tulee tehtyä ja tälleen. Ja sitten tulee ihan hauskoja juttuja, mutta niin ne oikeastaan ne biisit, niinku, mitä mä oon YouTubeen laittanut, niin ne mä oon myös ajatellut silloin joskus vähän niinku enemmän myös semmosina kokonaisuuksina, että mä oon tehnyt jokaiselle biisille tavallaan vähän niinku levyyn kanne. Ja sit mä oon siihen vähän niinku laittanut videoefektejä ja näin. Ja ne on kuvat on aina joko mun itse ottamia tai sitten niinku yksi taitaa olla, että mä oon tehnyt sen Paintillä ja sitten mä oon siihen niinku vähän kaikki. Mutta kumminkin niin, joo. Semmonen ehkä harrastus mulla on ollut silleen vähän niin kuin siinä sivussa, mutta kaikki on vähän tämmöistä taiteellista ollut kyllä sitten tuo harrastaminen. Onko siinä jotenkin ajatuksena se, kun toi mulle kuulostaa siltä, että kun sä ruuvaat niitä soundeja, sä muokkaat niitä kuvia, että se on vähän semmoista niinku vapaata, aika intuitiivista niinku roiskimista. Joo, aika hyvin on sanottu. Joo, koska semmoinen fiilis mulle jotenkin niinku tuli, että kukaan ei rajoita, kukaan ei määritä, vaan tekee niinku miltä itsestä tuntuu. Joo, ja katsotaan mitä tapahtuu. Silleen niinku semmoinen ja sitten, että usein ei tule mitään ja sitten joskus tulee jotain siistiä ja sitten oho, wow. Joo. Mutta joo, ne YouTube-biisit varsinkin oli sitten itselle myös semmoinen, että mä yritin mahdollisimman vähän tavallaan niin kuin nähdä vaivaa niihin, että mulla oli aikaisemmin ollut ehkä siellä niin kuin konemusiikissakin, kun oli tehnyt sitä, niin oli hirveä jotenkin silleen niin kuin, niistä tuli semmoisia aika pitkiä juttuja aina niin kuin yhdestä biisistäkin aina, että ruuvaili just niitä soundeja ja teki mahdollisimman paljon kaikki soundit alusta asti itse. Toki samaa taitaa olla aika lailla myös niissä, mitä mä oon YouTubeen laittanut.
mutta mulla joku semmoinen oli kumminkin, mä muistan, että mä olin katsellut Bob Rossin näitä maalausvideoita ja sitten mulle tuli siitä se ajatus, että voisiko musiikkia tehdä silleen niin kuin yhtä tavallaan niin kuin huolettomasti kuin mitä se maalaa niitä tauluja. Ja sitten mä yritin vähän niin kuin siitä lähteä sen niin kuin lähteä tekemään. Ja niin, mun mielestä oli ihan hyviä tavallaan niin kuin tuloksiakin niistä. Tai semmoisia, mistä itse on tykännyt. Joo. Onko teillä niinku perheessä tuommoista taiteellisuutta? Niinku mä en sun perhesuhteita sen tarkemmin tiedä, eikä sun tarvi niitä sen enempää kertoa, jos et halua, mutta mitä sä niinku... On meillä siis silleen, no tuo, että isä on niinku soittanut rumpuja totta kai, mutta sitten mun siskoni on silleen sitten enemmän niinku tää kuvataide, tai no se tekee tatuointeja työkseen. Okei. Mutta on niinku, tausta on just niinku myös maalaamisessa ja piirtämisessä ja tämmöisessä pitkälle, mutta se on sitten siihen niinku tatuointien tekemiseen sitten niinku jalostunut sitten. Joo. Joo, kyllä nämä joskus aika vahvasti tuntuu kuitenkin niin kuin menevän käsi kädessä, että jos sieltä vanhemmilta tai sisaruksilla on semmoista luovaa, niin sitten se jollain tavalla vähän kaikilla ehkä näyttäytyy kuitenkin. Joo, se voi olla kyllä silleen. Joo. Joo, kyllä. Joo. Mites niin kuin sitten ylipäätään, jos miettii sitten, minkä ikäinen sä oot ollut nyt, kun sä siihen Lost Societyin silloin aikoinaan liityit? Mitä vuotta elettiin? Mä en ole tästä ihan tarkalleen varma, mutta mun piti ihan laskeskella, kun on näitä hetki pieni. Silloin ikään. Mä arvioisin, että 16-vuotias mä oon ollut silloin, kun mä Lostiin liityin. Ja että silloin on ollut vuosi 2011. Näin mä oon niin kuin laskeskellut, mutta se voi olla heittää vuodella eteen tai taakse suunnilleen. Mut joo. Joo, ja miten se tavallaan niinku tapahtui, koska mä oon ymmärtänyt, että te olette aika nuoria jätkiä ollut siihen aikaan kuitenkin, että oletteko te ollut samalla luokalla, samoissa kouluissa, samat kaveripiirit, mitkä teidät on tavallaan niinku kuljettanut sitten tavallaan niinku yhteen? Oikeastaan Losti oli silleen niinku, se oli ihan vaan museopiirien kautta tutustuin niinku kaikki, että siinä oli ollut niinku itselläkin yläasteella meillä oli silleen niinku, mä nyt menen vähän taaksepäin silleen ja kerron tästä sitten nyt silleen pitkän kaavan kautta eteenpäin, mutta niin silloin yläasteella kun oli jonkun aikaa soitellut, niin sit meillä oli taas vähän niinku luokkakavereiden kanssa bändi. Ja sitten me siihen bändiin etittiin laulajaa. Me löydettiin sitten yksi tyyppi. Ja no sitten siinä kävikin sitten vähän niin kuin silleen, että sitten tämä laulaja vähän niin kuin varasti mut siitä bändistä niitten bändiin. Ja sitten meillä oli, tässä on myös, olisi sitten aasinsilta kyllä niin kuin nykyisiin asioihin. Siinä oli samoja tyyppejä. Mä oon nyt tässä keväällä, tähän ehkä tullaan myöhemmin kyllä näissä keskustelussa, mutta tässä keväällä on semmoisessa bändissä kuin Rimbacher kanssa niin kuin vaikuttanut tai ollut niillä tuuraavana rumpalina, niin samoja tyyppejä on ollut siinä bändissä kuin mitä nyt tässä bändissä, mistä mä nyt puhun sitten. Niin siihen bändiin päädyin kumminkin. Meillä ei ollut siinä nyt silleen nimeä, mutta siitä muodostui sitten myöhemmin semmoinen bändi kuin Skin Alley, mikä oli semmoista glam rockia, semmoista niinku, ehkä voisi sinne niinku Hanoi Rocks tyylistä semmoista glam rockia, ehkä ei niinkään sitä niinku semmoista kasari, semmoista niinku Mötley Crue ja tätä, mutta enemmän se meni sinne vähän niinku punk glam rock niinku osastolle. Näin. Sekin oli tosi potentiaalinen bändi ja mä niinku uskoin pitkään, että siitä tulee se, joka niinku, että tällä me tehdään niinku, saadaan levydiili jossain vaiheessa ja näin. Ja Sami itse asiassa laului siinä bändissä sitten. Okei. Mä olin Samiin vähän aikaisemmin tutustunut sen, tai niin kuin Sami ei ollut tietenkään siis se laulaja, mikä me oltiin siihen aikaisemman bändiin, mutta se oli yksi Hanna. Ja siinä kävi vähän just silleen huonosti, että sitten kun mä tulin tähän bändiin, mistä tulisi sitten Skin Alley myöhemmin, niin muut jätkät siinä bändissä vähän niin kuin potki Hannan pihalle melkein heti, kun mä tulin. Siinä oli vähän, että joo, me tarvitaan mieslaulaja. Sitten me oli vähän, että mitä hittoa, että miksi me tehdään näin. Ja sitten siinä meni pitkä aika, että oltiin ilman laulajaa. Ja sitten mä muistan, että Hanna taas pyysi mua toiseen bändiin, semmoiseen cover-bändiin. Ja nyt ehkä pitää kertoa myös sen verran taustaa just niin kuin
ihan niistä ajoista, että silloin just itse semmoisena nuorena muusikon alkuna, niin mä muistan, että se bändi, mistä tuli Skin Alley, mikä oli vähän niin kuin nimetön sillä hetkellä, niin me reenailtiin vaan viikonloppusi. Ja mä itse huomasin, että musta on kaikista parasta reenailla just nimenomaan porukassa, että yksin soittaminen on vähän just silleen tylsä. Niin mä taisin olla about jossain 5 eri bändissä samaan aikaan niin kuin parhaimmillaan. Että mä niin kuin lähdin ihan sama mikä projekti ja miten vaikka muut olisi ollut tosi silleen vähän niin kuin enemmän aloittelevia tai vaikka joku kouluprojekti ja silleen, että muut ei oikeastaan edes silleen harrasta soittamista. Mä niin kuin jokainen asia, mä olin silleen, että joo, mä tuun mukaan. Että mä sain niin kuin mahdollisimman paljon tavallaan niin kuin kokemusta kanssa niin kuin erilaisten ihmisten kanssa soittamisesta. Tai en mä tiedä ajattelinko mä sitä noin, mä vaan tykkäsin soittaa ja mä vaan halusin niin kuin päästä moneen porukkaan, mutta ehkä tietyllä tavalla silleen vähän myös silleen verkostoitu. Ja mä tapasin sitten, tai on kokenut jälkikäteen, että se oli niin kuin kätevää. Että mä niin kuin sitten tavallaan sitten kun Hanna kysyi mua just silleen, että no meillä olisi tämmöinen vähän cover-bändi ja näin, että joo mä tuun messiin. Niin sitten mä siitä tapasin Samin sitten. Ja mä olin jonkun aikaa siinä, sekin taisi jonkun ehkä pari kuukautta se bändi kesti ja näin tehtiin joku 1 tai 2 keikkaa ja sitten olisiko sitä kautta, niin Sami kysyi mua jossain vaiheessa Lost Societyin silleen, niin kuin, että tarvittaisiin niin kuin tuuraava rumpali joksikin aikaa, että voiko tulla siksi aikaa soittaa ja sitten Sami puolestaan se tuli se Skin Alleylla ole ja sitten vähän myöhemmin kanssa, että silleen hauskasti. Mä en nyt enää muista edes, että mikä se kysymys oli. Mä lähdin tälle ihan omille reitelleni. Mutta niin kuin se oli se ikä ja miten se tarinallisesti niin kuin meni, että se siihen liittyy. Siinäpä se tulikin jo. Sami sitten lopulta kysyi mua ihan vaan silleen, niin kuin, just nimenomaan, niin kuin, että tuutko tuuraamaan, että me heitetään tämä meidän edellinen rumpali nyt pois tästä. Että voisitko sä tulla siksi aikaa tuuraamaan, kunnes löytää uusia. No. Ei ne löytänyt. Mun piti lopulta itse sitten lähteä, mutta tämä on tämmöinen hyvä vitsi, mitä olen heittänyt nyt jälkikäteen. Ei ne sitten löytänyt sitä uutta rumpalia. Joo. Oliko siinä jotain syitä, mitkä niinku vaikutti, että sua ei niinku lähtökohtaisesti niinku mietitty niinku siihen rumpalin pestiin, jossa kuitenkin Saminkin niinku entuudestaan kuitenkin tunsit ja voisi ajatella, että se sun soittotatsi ja tuommoisen taitotason ikään kuin tunsi ja oli sitä yhteissoittoa, että mä veikkaan, että me ei kumminkaan vielä, tai tätä varmaan pitäisi Samilta kysyä, mutta mun mielestä me ei varmaan Saminkaan vielä kumminkaan siinä vaiheessa tunnettu, kun Sami perusti Lost Society. Että nämä on tapahtunut niin nämä asiat tosi lyhyellä aikaa, niin vuoden välillä varmaan, että Sami on perustanut Lostin. Mä oon tutustunut Samiin. Ja sitten loppuvuodesta saattoi olla tyyli, että Sami kysyi mua niin kuin Lostiin. Ja olisikohan ollut, että sit siitä niin kuin, se oli, no sen mä muistan, että se oli just niin kuin uuden vuoden aatto, niin kuin, kun tultiin vähän niin kuin 2010-luvulle. Että silloin me saatiin Sami siihen Skin Alley-bändiin. Tai meille tuli bändin nimi ja nämä tuli siinä niin kuin samalla. Ja musta se oli ihan jotenkin, ajatellut tätäkin just jotenkin jälkeenpäin semmoisena kivana. Mä muistan, kun porukalla oltiin just silloin, että tästä tulee meidän vuosikymmen, tästä 2010. Niin jotenkin just se, että sitten kun mä itse olin 2019-2020 taas sitten niin kuin uuden vuoden vaihteessa soittamassa vikaa keikkaa Lost Societyssä, niin se oli jotenkin niin semmoinen kiva semmoinen, että se oli se vuosikymmen, niin. minkä tein niin kuin tavallaan täysillä musiikkia. Että siitä tuli jotenkin semmoinen siisti fiilis tavallaan. Vaikka haikeissa merkeissä totta kai, kun asiat loppuu, mutta se oli jotenkin silti tommoinen kivasti meni nippuun se vuosikymmen, että tuli tehtyä täysillä. Joo. Sitten mä niin kuin jotenkin Lostin tarinaa vielä haluaisin jotenkin, niin kuin, että avaisit, että oliko se alun perin niin kuin ihan sillä nimellä vai oliko sillä joku projektin nimi? Mä muistan, että kun mä netin syövereistä niin kuin etsinyt, että osallistuitteko te siis jonkin bändikisaan, minkä työtyyliin voititte? Vai mistä se, niin kuin, kun te olitte kuitenkin verrattain nuoria jamppoja kuitenkin, että joku ponnahduslautahan siinä on varmaan ollut. Joo, niin tuossa taisi olla vähän niin kuin nyt monta kysymystä, että oliko Lostilla joku aikaisempi nimi. Niin, no mennään sillä musta sillä,
Itse kun mä nyt justiinsa muista. Siis, mutta se on ollut ainakin ennen kuin mä oon liittynyt siihen. Sillä oli mun mielestä joku toinen nimi. Mutta en nyt kyllä, en pysty muistamaan kyllä. Mutta joo, Lost Society ei ollut se ihan alkuperäinen nimi, mutta se on kumminkin ollut niin tosiaan just semmoinen projekti, missä mä en ollut edes mukana. Silloin kun mä tulin, niin sitten se oli jo kumminkin Lost Society nimellä. Ja sitten no bändikisoihin, no meillä oli sillä, no siis tuli useampiakin bändikisoja, tuli tehtyä eri kokoonpanoilla myös. Ja, no, mutta Lost Societylla oli, ja oikeastaan, tai niin Lost Societyllakin tehtiin niin kuin useampi bändikisa. Ja niitä silleen niin kuin joissakin voitettiin, joissakin hävittiin, mutta se oli tämä Global Battle of Bands-kisa, mikä järjestettiin silloin ekaa kertaa Suomessa. Se oli semmoinen kumminkin niin kuin maailmanlaajuinen silleen kisa, että siellä oli vähän niin kuin eri maissa oli nämä niin kuin karsinnat ja näin. Ja sitten lopuksi oli niin kuin Briteissä oli se finaali. Ja näin, niin se oli, no siitäkin voi just kertoa sen verran, että, niin kuin, että Sami laittoi sinne meidän hakemuksen silleen, että siinä oli, niin kuin, oli mennyt jo niin kuin se aikaraja tavallaan ohi, että sinne ei enää olisi niin kuin pystynyt ilmoittautumaan, mutta Samille vaan, no laitetaan silti. Tekemille jotenkin myös kanssa samalla sanoa tästä, niin kuin, että Sami on kyllä se ihminen, joka on niin kuin rakentanut kyllä Lost Societyn niin kuin sillä, että se alusta asti oli just se tyyppi, joka työnsi sitä bändiä joka paikkaan kyllä just silleen kaikki mahdolliset niin kuin keikat tai nuokkarit ja kaikki, minne niin pystyi saa keikkaan, niin Sami hoiti tavallaan. Ja sitä, silläkin tavalla sen niin on kyllä nähnyt, että Sami on ollut aina se, mä muistan, että sanoin, että Sami oli se, niin se ei ollut pomo, mutta se oli johtaja. Se niin veti sitä hommaa nimenomaan just niin eteenpäin silloin, että me muut vähän niin päästiin ehkä silleen siinä siivellä kyllä sitten, että sillä oli kyllä niin kuin, se teki, ja aina on tehnyt mun mielestä isoimman työn Lost Societyssä Sami kumminkin. Vaikka ei olekaan niin sooloprojekti, mutta silti. Niin. Se oli tommoinen sivuhuomio tässä. Mutta, mihinkäs mä jäinkään. Tämä on tämä mun hajaamielisyys kyllä just tämmöinen. Niin, siitä Global Battle of Bandsista. Että no, me päästiin sitten kumminkin siihen kisaan mukaan, ja no eka se oli Jyväskylässä, oli Popparissa, oli siitä karsinnat ja no ne voitettiin ja sitten me voitettiin se Suomen tavallaan finaali, mikä oli Helsingissä Sirkuksessa. Niin ja sitten siinä oikeastaan tämä niinku Suomen finaali teki meille siinä enemmän kuin mitä sitten itse sen, niinku, sen kisan se, niinku sit se pääfinaali sillä Briteissä. Se oli ekaksikin se oli paljon paremmin se Suomen tavallaan finaalit järjestetty kuin mitä siellä se oli jotenkin yllättävää, että okei, että täällä niin pitäisi olla nyt ne niin isot niin meiningit täällä, mutta että siellä niin oli äänentoista ja kaikki oli jotenkin ihan surkeita ja näin, kun taas kumminkin Sirkuksessa oli silleen, niin tosi hyvät puitteet ja se televisioitiin ja kaikkea. Niin. Mutta se oli siitä just, mikä mä siellä Suomen finaalissa, siitä oli just sitten tuli YouTubeen luonnollisesti sitten just video siitä meidän esityksestä, niin sen huomasi tuo Helsinki Rockshopin omistaja, sitä ei kyllä olla sitä liikettäkään enää, mutta tämä Jan Carlson huomasi sen, ja se sitten ties Nuclear Blastilta ihmisiä, ja se laittoi niille tavallaan, että hei, se katkaa tämä bändi, siitä se oikeastaan lähti. Meillä oli toki myös sen lisäksi sitten siitä bändikisasta, niin siinä oli vähän niin kuin jotain levydiiliä vähän niin kuin palkintona, tai näin, meille oltiin niin kuin Emin kanssa, tai Suomen Emin kanssa oltiin. Muistahan mä nyt oikein. Joo, varmaankin Suomen Emin kanssa oltiin niin kuin tekemässä niin kuin levydiiliä, että meillä oli aika silleen niin kuin hyvä tilanne. Meillä oli 2 levyyhtiötä yhtäkkiä, jotka halusi tavallaan meidät. Ja no sitten liityttiin hetkeksi muusikoiden liittoon ja sitten sieltä Lakinaista. Se oli niin Lakinaista ja sitten niin, siinä vähän neuvoteltiin niitä sopimuksia. Siitä se vähän niin kuin sitten lähti eteenpäin taas. Joo. Minkä ikäisiä työ siis olitte, kun toi levydiili tuli? Olitteko te niin kuin vielä alaikäisiä? Mä olin jo vielä 17. Niin. Kun se tuo niin kuin sitten tapahtui. Ja Sami nyt ainakin oli alaikäinen. Saattoi olla, että Arttu oli jo, ja ehkä Mirkokin oli jo täysikäisiä. Niin. Joo. Okei. Että osa niin kuin oli jo
Paljon täysikäisiä, mutta osalla sitten vielä vähän Joo. semmoista alaikäisen leimaa vielä sitten. Niin kyllä joo. Oliko se jotenkin, tuliko siinä siis jotain juridista hommaa? Kun toi on kuitenkin, mä en tietenkin, kun mä oon itse keikkailu niin kuin vasta täysikäisenä silleen, niin kuin tavallaan just baarit ja tämmöiset kun miettii, niin sitten se, että minkä ikäiset just saa niin kuin hengata niissä paikoissa ja näin poispäin, että kun niissä on ne aikarajat, että Niin, että totta. miten se teillä niin kuin tavallaan se homma siitä sitten niin kuin lähti se keikkailu ja kaikki? Nyt en ole kyllä itse asiassa, muista ihan tarkasti, että oliko meillä tuossa niin kuin silleen ongelmia. Ja kumminkin mä muistan, että niin. Joo, kyllä sillä en muista silleen yksityiskohtaisesti. Kyllä musta jotain niin kuin saattoi olla ja me kumminkin oltiin niin kuin, oltaisikohan, musta tuntuu, että me taittiin jonkun bändin kaljat tyyliin pölliä jollain festarikeikalla vielä alaikäisinä. Tälleen tunnustuksia. Halpa temppu. Koska meille ei luonnollisestikaan niin kuin anniskeltu silloin. Mutta joo. Sitten me taittiin lentää kyllä sieltä alueeltakin pihalle sen jälkeen. Mutta joo, ehkä nuo pahimmat ylilyönnit on tullut silloin alaikäisenä. Joo, mutta toisaalta oikeasti aika ymmärrettävää, että alaikäisenä festarialueelle sitten semmoinen ehkä tietyllä tavalla suosio, tämmöiset asiat, mitkä tulee, niin se voi olla, että se on niin kuin nuorelle ihmiselle kuitenkin, että voi vähän tuoda semmoisia lieveilmiöitä, että kaljatkin häviää. Joo, kyllä siinä saattaa semmoisia olla jonkun verran, mutta niin kuin. Joo. Mut joo. Mutta tässä podcastissa ei tuomita, muut saa tehdä sen, minä en ota siihen kantaa. Joo. Okei. Miten sitten niinku ylipäätään, että kun se levydiili tuli, milloin se eka levy tuli? Minä vuonna? Katoin just tänään, että olisiko se ollut 2013. 2013? Oli mun mielestä jo eka levy. 2014 oli tokaa ja sitten muistakaan. Joo. Minkälaista toi elämä niin kuin siihen aikaan on ollut ylipäätään, jos miettii, niin kuin, jos miettii niin kuin, no Suomi on pieni maa siinä mielessä, että täällä ei varmaan kaikille sitä keikkaa yksinkertaisesti riitä, ja ne rajoittuu Suomen maassa aika paljon viikonloppuihin, että ei taida hirveästi arkipäivän keikkoja ainakaan nykypäivänä olla, mä en tiedä minkälainen tilanne on ollut silloin, niin mitä siinä, niin kuin siinä on ollut se bändihomma, on ollut levydiili ja on ilmeisesti ollut keikka ja se bändi on siitä niin kuin oman siivunsa ottanut, niin mitä kaikkea muuta elämää siinä on niin kuin tapahtunut ohella? No, mä muistan, että mä olin lukiossa silloin. Olin ja näin. Ja se jäi mulla sitten se lukio kesken lopulta sitten näiden bändikuvioiden kannalta. Mitäköhän, nyt olikin yllättävän vaikea kysymys, mitä muuta siinä sinänsä tapahtuu. Tai koska niin, tässä menee varmaan aikaskaala sitten myös kanssa aika pitkäksi. Jos ajatellaan niin kuin silleen yleismaailmallisesti, että oliko siinä, niin kuin, pitikö käydä päivätöissä vai toiko se bändi niin kuin leivän pöytää? No, molempiin vastauksiin varmaankin ei, mutta siis mä asuin vanhemmilla vielä aika pitkään. Okay. Sen jälkeen, kun meillä lähti tuo bändihomma toimimaan ja sitten ja just kun mä sen lukionkin jätin kesken, niin mä asuin siinä kumminkin vielä vanhempien luona sen jälkeen. Ja että no aika lailla satsasin täysillä siihen musiikkiin. Se oli jotenkin, se oli ehkä vähän silloin se lukiokin silloin, kun menin niin mä vähän niin kuin, se oli vaan joku paikka, minne nyt mennä sitten peruskoulun jälkeen ja sillä se varmaan ehkä kesken jäikin, koska niin kuin mä monesti vähän niin kuin totesin, että mä voisin kyllä nyt tämänkin ajan olla kotona reenaamassa, että niin sitten monesti tuli skipattua tunteja ja tehtyä myöskin kursseja kesken just sit sen takia, että ei niin kuin, tuntui, että ei, niin kuin, ei halunnut tehdä sitä minimiä, että pääsee kurssista läpi tai se ei tuntunut, että siinä ei ollut mitään pointtia, niin kuin, vaan niin kuin istua siellä ja saada se joku minimiarvosana, että pääsisi läpi, vaan että mä haluan niin kuin käyttää sen ajan, mitä mulla on, niin tehokkaasti ja tehdä semmoista asiaa, millä on merkitys mulle, niin se sitten johti ehkä siihen sitten lopulta. Se oli just siinä vaiheessa, kun
lähdettiin ekalle Euroopan kiertueelle, niin siinä vaiheessa mä löin sitten lukiolle paperittiski, että minä lähden. että siinä meni jotkut kirjoitukset meni päällekkäin. Ja kyllä siinä kovasti yritettiin sieltä koulun puolesta vielä, että meillä olisi noita yhteistyökouluja tuolla Euroopassakin, että voisin käydä jonkun äidinkielen kirjoittamassa siinä rundilla. Mä ajattelin, että ei tämä nyt taida oikein onnata enää. Että. Joo, no mutta silleen ehkä arvostettavaa kuitenkin, että olivat niinku silleen valmiita tulee tolleen vastaan, koska äkkiseltään kuitenkin kuulostaa, että ei ihan pikkuhomma ole semmoistakaan järjestää. No joo, kyllä niinku, siis hyvät fiilikset jäi kyllä siitä koulusta ja näin, että siellä kyllä niinku myös tuettiin sit silleen. Mä taisin jopa jonkun musiikkistipendi jopa niinku, vähän niinku saada sieltä koululta silleen joku pieni rahasumma tai tälleen, mikä oli kumminkin semmoinen niinku hieno ele mun mielestä niinku siltä koululta ja näin. Niin vaikka se niin kuin jäi sitten kesken loppuviimeen. Sitten mä vielä sen jälkeen sen kesken. Mutta jotenkin äkkiseltään tulee semmoinen fiilis, että kyllä ne on varmaan se ymmärtänyt, että se on kuitenkin, tulee diili ja sitten kun sinne Eurooppaan sitä vientiä on ja siinä on muitakin jäseniä mukana, niin kyllähän siinä niin kuin varmasti löytyy sitä ymmärrystä, että se on semmoinen tietyllä tavalla semmoinen ainutlaatuinen chanssi. Kovasti mulle toki yritettiin just sillä, että kannattaa miettiä sitä vaihtoehto B:tä ja silleen, että jos ei, mutta ehkä jotenkin jälkikäteen mulla on jotenkin jäänyt semmoinen fiilis, että mä en usko vaihtoehto B:hen, että se pitää, jos niin kuin jotain aikoo tehdä, niin tai jos mä olisin alkanut siinä miettiä, että no okei, mä käyn nämä koulut kanssa ja mä hankin itselleni jonkun oikea ammatin tässä sivussa, niin se olisi ollut niin paljon pois sit kumminkin sit siitä, niin kuin, siitä bändihommasta silloin. Ja mä jotenkin tiesin, että siinä se on, tai ehkä no toki eri ihmisille toimii eri asiat, mutta mulle se oli vaan jotenkin, että mun on pakko tehdä tätä silloin. Asiat on muuttunut ehkä sen suhteen. Joo, ja kun se on tuommoisessa mukana ja just vaikka kun sieltä tulee niinku rundia ja muuta, niin sitten ei oikein voi enää varmaankaan miten oikein pakitellakaan. Niin, että sitten jos tuossa maailmassa pakitellaan, niin ne pitää varmaan aika hallitusti kuitenkin sitten niinku tehdä. Niin, ja hyvissä ajoin. Pitää takoa, kun rauta on kuumaa. Silleen. Joo, mun mielestä jossain podcastissa joku sanoi just hyvin, että olikohan se Aku Hirviniemi sanoi jossain, että silloin kun siellä tämä putous toi sitä paljon niin kuin sitä paljon sitä niin kuin nimeä ja yhteistyötä ja töitä ylipäätään ja kaikki sanoi, että nyt pitää takoa, kun rauta on kuuma ja sitten siinä niin kuin ilmeisesti oli aika paljon haasteita ajankäytössä ja väsymystä ja työuupumusta tämmöistä, niin hän sanoi, että olisipa joku sanonut niin kuin toisinpäin. Miten sä itse ajattelet, että onko se ollut sen arvosta, että kun sä oot takonut, kun se rauta on ollut kuumaa ja niitä keikkoja ja sitä hommaa on niinku riittänyt, vai olisiko siellä ollut semmoista aikaa, että olisipa joku, tiedätkö, sanonut, että nyt Ossi olisi hyvä, kun nostasit välillä jalkaa pois kaasulta? Ihan mielenkiintoinen. Mä varmaan kokisin kuitenkin, se oli jotenkin niin luonnollinen ainakin silloin, ja toki mä sitten itse nostin sen kaasun jalalta, ei kun jalan kaasulta, niin sitten, niin sitten lopulta, kun se aika tuli, mutta varsinkin silloin nuorempana ja näin, ja koska oli ihan hirveä palo siihen hommaan, niin se oli just vaan, että niin täysillä kuin vaan voi mennä, niin mennään, että ei sitä silloin niin kuin tavallaan, ja niin aika paljon mä itsekin aiheutin just ehkä silleen sitä, että, tai just vaikka, että itsehän mä vaikka just sieltä lukiostakin lähin ihan vaan, että mä saan enemmän aikaa vielä keskittyä tähän bändihommaan, mikä tuntui silloin niin kuin tärkeältä ja näin. Eikä silleen en tavallaan kadu mitään myöskään niin kuin tuosta bändiurasta ja näin, että se oli tosi hieno asia, että se tapahtui ja tälleen. Joo, kyllä, ja onhan se verrattain niin kuin pitkä aika oikeasti, että se on niin kuin, siinä jotenkin ollaan niin tiiviisti ja päivät on pitkiä ja näin poispäin, niin ja ollaan paljon pois kotoa, tarvitaan niistä kavereista sitä tukea niin kuin hyvinä ja huonoina hetkinä, niin se on niin kuin, siinä on se työmentaliteetti on hirmu erilainen. Mutta se jotenkin silleen, vaikka niin kuin rankkaa työtä ja paljon oli hommia, ja näin, mutta jotenkin, se just se, että kun olin silleen nuoria, se oli just se, mitä
oli unelmoinut, että kumpa saisi tehdä niin ei se, kyllä se sitten ehkä lopulta se alkoi tuntua työltä, mutta tosi pitkään se ei tuntunut työltä, vaikka sitä niin kuin jälkikäteen niin kuin on ajatellut, tai ehkä varmaan nykyään kun lähtee keikoille, niin mä ihmettelen, että miten mä oon joskus jaksonut tätä niin paljon silleen, mutta joo, silloin se oli vaan niin kuin, no mutta olihan se totta kai kans niin kuin äärimmäisen siistiä lähteä Euroopan rundille silleen, niin kuin se oli jotenkin niin vaan semmoinen, että mitä helvettiä nyt tapahtuu ja että niin kuin koko ajan oli se vähän niin kuin se fiilis, että tunkohan mä ikinä niin kuin ymmärtää niin kuin näitä asioita. Tai musta tuntuu, että mä en ole vieläkään ehkä ymmärtänyt, että tuo koko homma edes tapahtuu. Että, niin kuin, että ekaa kertaa vaikka, että kun mä kävin tuskafestareilla, niin mä soitin päälavalla. Silleen, niin kuin se on jotenkin ne on jotenkin niin semmoisia outoja asioita, niin kuin mitä tapahtunut silleen omassa elämässä. Että, tai sitä niin kuin miettii, että no milloin tässä nousee vaikka kusihattu ja näin. Ja sitten mä jotenkin pohdin sitä, että no ehkä se sitten joskus 50-vuotiaana tai joskus, kun niin kuin, että nyt ei vaan niin kuin pysty käsittelemään tai ymmärtää, että mitä tässä tapahtuu, että pääsi tekemään oikeasti näitä juttuja. Toi kuulostaa tavallaan siltä, että se ajatus tavallaan siitä, että miten tämä on mahdollista ja kun sitä tavallaan paljon pohtii, että pohtii silleen, että se ehkä tuntuu äkkiseltä, mutta on sellainen fiilis, että sä vähän ajattelet sen silleen, että se tuntuu niin kuin absurdilta, että sä niin kuin oot siellä tuskan päälavalla, niin se on ehkä ollut sitten semmoinen ajatus, mikä on niin kuin voinut ehkä tietyllä tavalla heittomerkeissä nyt suojella ikään kuin siltä, että se kusi ei nouse päähän. Just sen takia, koska sä tavallaan koko ajan niin kuin ikään kuin oot sen ajatuksen kanssa niin kuin vastakkain niin kuin hämmästelen, että miten tämä niin kuin on. Eikä ole semmoinen niin kuin itsestäänselvyys. Niin kuin, että Joo. Kyllä mä muistan, että se myös, muistan, että jollain tavalla mä ehkä reagoin myös siihen, että me saatiin levydiili, että silleen, että ei hitto, nyt meidän pitää alkaa tekemään niin kuin ihan tosissaan hommia. Tai siis silleen, että se oli enemmänkin niin kuin tuo, että ainakin itsellä just se niin kuin suhtautuminen siihen, että nyt pitää olla tarkkana ja nyt pitää niin kuin oikeasti kans panostaa tähän, että nyt meillä on niin kuin se mahis tavallaan tehdä tästä jotain. Niin, että jos siinä vaiheessa olisi nimenomaan just lähtenyt, että no niin, me ollaan maalissa, niin sehän olisi, niin kuin se olisi varmaan jäänyt aika lyhyen silloin se homma. No sitten kun tuo elämäntyyli on niin kuin äkkiseltään niin kuin semmoista, että ollaan paljon tien päällä ja paljon pois kotoa ja sitten monelle tämä tuntuu olevan, mitä on niin kuin muistakin haastiksista ja podcastista saanut ilmi, että aika moni kuitenkin tekee sitä päivätyötäkin ohella ja viikonloppuisin keikkaa ja näin, niin siitä tekisi mieli niin kuin kysyä, että onko niin kuin tavallaan vaatinut jotain niin kuin uhrauksia, koska se on ottanut niin ison siivun siitä arjesta. Se on just niin. Ehkä tässä on vähän jotenkin silleen. Toki jos sä nyt oot ajatellut tosi pitkään, että se on mahtavaa, hienoa ja silleen, niin kuin, että et on mieltänyt edes sitä työksi, niin ehkä siihen ei tule semmoista tunnetta, että olisi joutunut uhrautumaan. Se oli se, mitä mä tein silleen. Se jotenkin, ehkä se niin kuin varmaan se uhraus on ollut se aika, mutta jotenkin ehkä mä näen, että uhraus olisi semmoinen asia, että se olisi jotenkin niin kuin, että sen olisi niin kuin jotenkin raskain mielin uhrannut sen asian, mutta ei mä niin kuin annoin sen ajan sille ihan niin kuin täysin omasta tahosta ja silleen niin kuin iloisena, että jes mä saan tehdä tätä. Että silleen mä ehkä kokisin, että en mä loppujen lopuksi. Ja ehkä myös siis, kun jos tuli jotain semmoisia, niin kuin, tai ehkä sitten lopussa, kun se niin kuin ei enää alkanut tuntua omalta jutulta ja näin. No ehkä mä toisaalta voi olla, että mä ehkä uhrasin jonkun 2 vuotta silleen, että mä niin kuin olin jo vähän silleen, että mä en oikein tiedä, että mitä tästä nyt tulee enää silleen. Niin kuin, että niin kuin vähän oli jo semmoisia niin kuin mietteitä, että ehkä mä haluan lähteä, ehkä mä haluan tehdä jotain muuta, mutta sitten toisaalta ei tiennyt, että mitä mä tekisin. Ja näin, että silloin ehkä vähän niin kuin, oli ehkä vaan niin kuin ihan vaan semmoisen pelon puolesta sitten toisaalta pysyä siinä, tai ehkä piti vaan miettiä sitä asiaa niin pitkään, mutta en mä nyt, sekin oli musta enemmänkin semmoinen, että se vaati oman aikansa niin kuin pohtia sitä, koska se oli sitten niin iso päätös esimerkiksi. Niin. Mutta en mä silleen en ainakaan keksi, että mä olisin niin kuin missään tilanteessa niin kuin bändin takia joutunut tekemään jonkun semmoisen ison uhrauksen tai näin.
jos et uhrauksia, niin varmaan se kompromisseja luulisi senkin No siis sitähän bändielämä on niinku täynnä tavallaan, ja vaikka musiikin tekeminen yhdessä, niin sehän on just se, että niinku, ja pitkälle musta meillä olikin, se oli mistä mä niinku tykkäsin kanssa tosi paljon Lostissa, se, että aikaisemmissa bändeissä tai joissakin saattoi olla enemmän se joku tyyppi, jolla oli tavallaan se vähän niinku se visio, ja se hänen mukaan mentiin enemmän, tai että ehkä enemmän piti vielä niinku lyödä päätä seinään, että saa jotain omia ideoita. Itselle paljon musiikissa se suola on ollut just nimenomaan se itsensä toteuttaminen. Silleen ei pelkästään se rumpujen soitto, vaan aina just, että saa kehitellä vaikka omia rumpujuttuja aluksi. Ja sitten niistä ehkä pidemmän päälle sitten alkoi myös tulla se, että halusi olla muutenkin mukana siinä niin kuin musiikin tekemisessä, eikä pelkästään rumpalina. Mutta just silleen, mitä tulee niin kuin musiikin tekemiseen, niin sehän on niin kuin kompromissia totta kai toisen perään, että sä uhraat siinä ehkä sen sun oman vision, että saadaan tehtyä semmoista, mihin kaikki on, niin kuin bändin jäsenet on tyytyväisiä. Mutta senkin mä niin kuin tiedostin, että se on aina parempi asia se, että niin kuin saadaan tehtyä semmoinen kappale, mihin kaikki 4 on tyytyväisiä, kuin että semmoinen, mihin 1 on tyytyväinen, ja se on se hänen visio. Koska myöskin me oltiin ehkä tietyllä tavalla kumminkin silleen, oli meillä kumminkin pikkusen erilaisia taustoja niin kuin musiikillisestikin niin kuin Lostin jäsenillä, niin se, että kaikki oli tyytyväisiä niin kuin siihen kappaleeseen aina sitten, kun tehtiin joku, niin se kumminkin oli itselle ehkä just semmoinen merkki, että tämä on nyt silleen niin kuin parempi kappale nyt kuin mitä se olisi ollut, jos se olisi ollut vain yhden jäsenen visio siitä. Niin. Semmoisia näkemyksiä. Joo. No miten sitten niin kuin kompromissit siellä siviilipuolella ylipäätään, että tietysti bändimaailmaan niitä kyllä mahtuu, se on selvä. Aina kun ihmisiä on niin kuin useampi, niin kyllä se on väistämätöntä. Mutta miten sitten niin kuin tuo siviilipuolen elämä ylipäätään, kuitenkin perhettä ja kavereita ja tommosia, ja siellä varmaan ratkaiseva asia on ollut se ajan puute. No joo, varmaan ehkä jossain niin kuin sen aikaisessa parisuhteessa, niin oli kieltämättä paljon sitä semmoista, mä en välttämättä kumminkaan aina niin kuin, tai silleen, että niin, no just ihmissuhteille pitää antaa aikaa, mutta sitten toisaalta se bändissä oleminen, keikkailu ja näin, niin sekään ei ole välttämättä aina semmoinen, niin kuin, se ei ole sitä omaa aikaa kumminkaan sekään, vaan sekin on niin kuin semmoista, mikä kuluttaa. Sitten mä oon lisäksi ihmisenä aika silleen introvertti ja semmoinen, joka tarvii niin kuin omaa rauhaa paljon ja näin, niin ehkä just se semmoinen niin kuin oma rauha, niin se oli niin kuin tosi vähissä kyllä niin kuin monesti. Ja se varmasti vaikutti moniin mun niin kuin ihmissuhteisiin taas just se, että niin kuin, no se on vasta niin kuin ollut Lostin jälkeen, että mä oon niin kuin asunut yksin. Tai mä muutin silloin vanhemmiltani suoraan niin kuin asumaan mun sen aikaisen kumppanin kanssa niin kuin yhteen. Ja sitten no meille tuli sitten ero tuossa, mitä se nyt jokunen vuosi sitten lopulta, niin nyt on vasta ekaa kertaa niin kuin esim. Asunut yksin ja mä oon niin kuin ollut silleen, että miksi tää tapahtuu vasta nyt. Että niin kuin, tai siis silleen vaan huomannut, niin kuin ehkä sitä oli ajatellut, että se olisi jotenkin kauheata, mutta silleen, että tää on niin luonnollista kuin voi olla, että mä saan olla yksin. Että mä en niin kuin, se on ollut vähän semmoinen, että niin kuin ei sitä ole tiennyt toisaalta myöskään aikaisemmin, että sitä on aina asunut joko vanhempien kanssa tai sitten kumppanin kanssa tai sitten on rundilla asunut jätkien kanssa. niin, että ei ole, se on ollut semmoinen ehkä nyt viime vuosina semmoinen kiva uusi löytö, että tajunnut se, että ei hitsi, että se mun oma tila ja oma aika on mulle ihan super tärkeä. Sä kuulostat semmoiselta, uskaltaisiko näin sanoa, kommuunin kasvatti. Sä oot sieltä kotoa muuttanut sitten niin kuin kumppanin kanssa yhteen, sitten on ne aika tiiviit hetket bändin kanssa. Mutta tosi tärkeitä juttuja sä nostat. Ja mä ainakin omalla kohdalla jotenkin samaistun just siihen, että mitä enemmän sitä ikää tulee, niin ne omat tarpeet ja semmoinen oma tila ja aika omille ajatuksille ja näin poispäin, niin nehän on tosi tärkeitä ja niitä kyllä jotenkin tuntuu, että niitä tarvii koko ajan vähän niin kuin enemmän. Niin se voi olla, joo. Että se, niin, joo. Että riippuu toki minkä tyyppistä niin kuin duuniakin tekee. Että jos on, niin kuin mulla on sosiaalinen työ, niin kyllä mä huomaan niin kuin työpäivien jälkeen, että mulla on ihan niin kuin silleen
niin kuin, tavallaan jotenkin se tarvii sitä omaa tilaa, että ei pysty niin kuin heti lähteä kotonakaan kyselemään, niin kuin, että miten toisella on mennyt, että pitäisi vähän niin kuin puhaltaa vähän ilmaa ulos ja sillä tavalla niin kuin tuulettaa. Kyllä. No sitten ylipäätään, kun no miten sitten, kun sä puhuit siitä, että sä et kokenut sitä työksi, et koe, että oot joutunut uhraamaan mitään, kompromisseja oot toki joutunut tekemään niin siviilissä kuin siinä bändihommassakin, niin mikä sitten loppuviimein, sä puhuit jotenkin, että se viimeinen pari vuotta oli vähän semmoinen, että sä niin kuin ikään kuin olit mukana ehkä vähän vanhasta tottumuksestakin, niin. että siinä on ne tietyt kuviot ja näin, mutta mikä siihen loppuviimein, miten sä päädyit siihen, että se polku niin kuin kuljettiin loppuun, että se tie tuli päätökseen, että sä päätit siitä Lost Societysta sitten niin kuin lähteä? No niin, tämä on nyt se iso kysymys tietyllä tavalla, ja siihen ei ole tietenkään niin kuin yhtä vastausta, tai että otamme kaiken tässä podcastissa vastaan. Kaikki, joo. Siihen ei ole yhtä vastausta, tai että siinä arkussa oli kyllä niin monta naulaa, että ennen kuin mä sen päätöksen lopulta, ja sekin oli oikeastaan taas jännä semmoinen, että mä senkin hetken, samalla tavalla kuin mä muistan sen, että mä innostuin rumpujen soitosta, että se oli vähän niin samalla tavalla se mä tajusin, että ei vittu, mä lähden bändistä, silleen, ja se oli ihan kauhean, menen nyt vähän tässä eka eeltä kerron just silleen, että se oli ihan kauhean fiilis ekaksikin, kun tajus, että ei hitto, mä oikeasti lähdössä, mä tein just sen päätöksen, mä en pysty enää päässäni peruuttaa sitä. Ja meni oikeasti monta yötä, että en saanut unta sen jälkeen, koska se oli kumminkin niin semmoinen iso päätös. Mutta mitenköhän, no meillä ehkä, niin, mistäköhän tuon nyt aloittaisi sitten sanomaan. No ekaksikinhan totta kai Lost Society on tosi haastava bändi soittaa. Se on vaatii paljon työtä ja suorittamista ja ehkä varmaan jossain vaiheessa kanssa tuntuu, että ehkä keikkailusta esimerkiksi just silleen tietyllä tavalla se oli enemmänkin just semmoinen hirveä stressi ja ahdistus siitä, että selviänkö mä tänään, että mä lämmittelin ja okei, no mulla ehkä vieläkin, mitä nyt keikkaa nykyään tekee, niin tapana on lämmitellä paljon, mutta silloin ne saattoi olla 2-3 tuntia, mitä mä lämmittelin ennen keikkaa. Mä muistan, kun tästäkin mainitaan vielä, mutta kun mä kävin sen sun rumputunnilla, niin mä muistan, kun sä sanoit, että sä lämmittelit ainakin tunnin, että sulla oli semmoinen hikijumppa-fiilis. Joo. Mä muistan, että se on jäänyt mulla mieleen. Että joo, se oli se tavallaan se mun taika siinä, että hirveä kuntopiiri. No siis keikkaa. Piti vähän saa se fiilis, että vähän että kun lähtee lenkille, niin aluksi tuntuu silleen, että ei oikein jaksa. Että tuntuu inhottavalta, mutta sitten kun sä oot jonkun aikaa juossut, niin sitten se alkaakin tuntua, että mä voisin juosta vaikka kuin pitkään, että eihän tässä ole mitään ongelmaa. Niin mun piti saada tuo fiilis aina ennen keikkaa tavallaan. Ja myöskin se oli myös semmoinen ehkä tapa myös käsitellä sitä stressiä ja jännitystä ja tälleen. Ja just kun on niin vaikeaa teknistä, sekä teknisesti silleen vaikeaa, mutta myös sitten fyysisesti raskasta musiikkia soittaa, että niin kauhealla vauhdilla mennään ja näin. Niin se vaati kyllä aina, että se oli se valmistautuminen henkisesti oli kyllä myös tosi semmoinen tuo on yksi, että se oli vaati paljon ja mulla alkoi vähän tulla myös siihen just se, että mä en enää ne keikat ollut silleen hauskaa, vaan se oli kova suoritus ja olihan aina sitten jossain vaiheessa se oli ollut aina, että keikan jälkeen oli voittajafiilis, mutta sekin oli alkanut muuttua vähän enemmän siihen, että nyt mä saan olla hetken taas rauhassa silleen, että mä selvisin tosta. Että mä ehkä silleen, mä aloin huomata, että siitä vähän lähti se ilo. Varmaan paljon kanssa, no mä sanoin aikaisemmin, että mulla tässä on paljon myös semmoisia asioita, mitä mä oon ehkä jälkikäteen miettinyt, mitkä siihen vaikutti. Mä en välttämättä ihan kaikkia syitä silloin siinä edes tiennyt. Se vaan oli enemmän semmoinen, se tuli tunne pohjalla, vaan tuli semmoinen, että tämä muuten loppuu nyt, että mä en enää pysty. Mulle tuli jonkinasteinen burnoutti ainakin siinä silloin, kun mä tajusin sen, että nyt mä lähden pois. Mutta nyt taas, että mä menen sekaisin ajatuksissa, niin ootapas, mitäs mä olin sanomassa siitä. Niin, meillä jonkun verran toki myös muuttui ehkä bändin sisällä. Me silloin alkuaikoina me reenattiin todella paljon, joku varmaan 5 päivänä viikossa silleen, ja monta tuntia aina kerrallaan.
ja näin. Ja pitkään reenattiin kanssa niin kuin todella paljon. Ja oli just silleen keikkaa aika paljon ja näin. Musta tuntuu, että ne piti mut jotenkin hyvin myös kanssa siinä mukana. Sitten meillä ehkä jotenkin alkoi siinä, kun me 4. levyä tehtiin, niin meillä oli vähemmän ehkä keikkoja. Ja meidän reenaaminen muuttui kanssa silleen vähän niin kuin, että me reenattiin harvemmin. Ja myöskin ehkä musiikin tekeminen, koska musiikin tekeminen oli aikaisemmin tapahtunut silleen, että me tultiin reenikselle ja jollakin oli riffi ja me lähdettiin sitä soittaa. Me soitettiin sen ja sitten me soitettiin se uudestaan ja varmaan 10 kertaa. Ja sitten joku keksi jossain vaiheessa jotain ja siitä mentiin eteenpäin. Sitten tultiin seuraavana päivänä taas reeneihin ja porukalle oli tullut ideoita. Ja me tehtiin sillä tavalla tosi paljon niin kuin yhdessä soittamalla ne biisit. Siltä tavallaan samalla ne biisit kanssa niin kuin oppi siinä vähän niin kuin, silleen niin kuin, ilman, että tarvitsi niitä erikseen reenata. Mutta se sitten ehkä niin kuin alkoi, no meille tuli siis toki niin myös positiivinen asia, että meille tuli tuottaja mukaan siinä 4. levyllä. Puhutaanko me nyt tästä No Absolution-levystä? Joo, kyllä. Joo. Eli Joonas tuli mukaan ja ihan siis älyttömän lahjakas tuottaja ja kaveri ja niin mahtava ihminen kanssa. Ja ei todellakaan mitään huonoa sanottavaa Joonaksesta, mutta varmasti myös se vähän muuttui meillä se musiikin tekeminen siinä vaiheessa enemmän semmoiseksi, että jokainen tekisi niitä ideoita niin kuin itsekseen ja sitten, niin kuin, sitten vähän niin kuin välillä pidetään reenejä ja sitten kootaan niitä yhteen, mutta se oli ainakin itselle sille vähän hankalaa sitten niin kuin rumpalina. Silleen, niin kuin, että mä en, niin kuin, mulla ei ollut oikeastaan ehkä varmaan siinä vaiheessa niin paljon, mihin niin kuin, koska se mun osallistuminen säveltämiseen tuli paljon siitä, että mä kuulen, että okei, tuolla on tommonen riffi ja nyt me soitetaan tähän ja mä lähden tähän niin kuin tekemään jotain. Ja no rumpaleilla ehkä usein saattaa tulla bändissä vähän semmoinen osittain myös semmoinen vähän niin kuin tuottajan rooli tavallaan sillä, että jos sä haluat saada jonkun hyvää rumpufilli johonkin, niin sun pitää osata perustella, miksi tähän tulee tämä hyvä rumpufilli. Ja sitten sun pitää niinku oppia tavallaan vähän niinku, ei pelkästään niinku tekemään jotain siistejä fillejä, vaan niinku myös niinku tekee, että okei, meillä on tämä riffi ja meillä on tämä riffi ja nämä pitäisi saa yhteen silleen, että se ei vaan kuulosta, että no niin, ne on vaan lytätty yhteen, vaan se pitää saada niinku kuulostamaan luonnolliselta. Ja tommoset niinku taidot kehittyy tosi paljon niinku Lostin aikana itsellä. Se on mielenkiintoista, koska katsot sitä Lost Societyn No Absolution video, missä siinä kuvataan sitä pätkää, kun sä jotenkin teet käsillä ja näin, sä näytät jonkin symbaalin tai vastaavan, tai enemmän oletan rumpalina, ja sitten siinä kuvataan sitä Joonasta, kun se niinku miettii, niin mulle tuli heti niinku se mieleen, kun sä kuvasit ton tuottajanäkökulman, että se näytti siinä videolla mullekin siltä, että sä oot niinku perustellut, että mä vetäisin sen niinku näin. Että sun on pitänyt perustella se oma kanta, mutta semmoista se rumpalina, joka taitaa pitkälle välillä ollakin. Joo. Silleen kyllä samaistun. Joo, kyllä joo. Varsinkin jos niinku yrittää hyvää rumpali olla, niin silloin just nimenomaan, että ja totta kai sitä haluaa päästä niitä jotain siistejä ideoita, mitä itsellä on, mutta sitten sun pitää just niinku, aina pitää mennä kumminkin se bändin musiikki edellä ja näin. Ja yrittää löytää niille just se tila ja niinku semmoinen oikeasti perusteltu paikka, että, niinku, että muutkin lähtee siihen mukaan, että joo, toi on vitu hyvä idea. Silleen, niinku, että silloin saa varmasti aina ne omat ideat sinne mukaan. Mutta joo, siitä tuli itselle vaikeeta kyllä just sitten, että sitten se meni myös enemmän siihen, että saattoi tulla niinku biisi vähän niin kuin, että no meillä on nyt tämmöinen biisi. Ja sitten on silleen, että silleen, että koska siinä vaiheessa niin kuin biisi on ollut valmis jo, ja sitten se oli ehkä itselle vaikeaa siinä vaiheessa enää jotenkin kokea sitä omaksi tavallaan, että siitä oltiin jo otettu sitten se, niin kuin se tekeminen, nyt vaan reenaat rummut tähän. Ei mitenkään sillä tavalla, että kukaan olisi niin kuin tarkoituksella mua kiusannut sillä tai jotenkin tälleen, mutta että se oli vaan vaikeaa itselleen, enkä mä välttämättä osannut itsekään edes sanottaa sitä tarpeeksi hyvin niin kuin siinä vaiheessa. Toki pitää myös sanoa, että mulla sit oli niin kuin itteni toteuttamisen kannalta niin kuin silleen isokin juttu siinä niin kuin 4. levyllä, kun me tehtiin tämä Slovari, tämä Into Eternity, niin se oli kumminkin silleen sointupohjat ja se riffi ja kaikki nämä, niin oli niin kuin mun aihioista oli niin kuin ne lähtenyt, mikä oli, se oli niin kuin itselle semmoinen niin että jumalauta, että en tehnyt sitä Lostille, sitä biisiä, mutta sitten vaan jossain reeneissä Arttu oli silleen, että hei, mikä juttu toi on siistiä, ja sitten pikkuhiljaa alettiin tekemään.
sehän lähti jotenkin ihan käsistä sitten vielä, kun Joonas sai sen Apokalyptikan siihen mukaan, niin oli vähän silleen, että no niin. Että siinä oli toisaalta sitten semmoisia sairaan siistejä fiiliksiä. Joo, ja silleen niin kuin jälkeenpäin sitten, kun se levy oli tullut, ja sitähän ei ollut vielä hihkuttu niin kuin julkisuuteen mitään, että sä oot niin kuin lähössä. Mä taisin sulle jotain viestejäkin laittaa sitten, niin kuin, kun oli tullut tämä toinen sinkku, mikähän sen nimi oli. Se oli kuitenkin, siinä oli tosi siisti se musavideo. Ootpas, eka taisi ainakin olla No Absolute. Joo, se oli se eka, sen muistan. Missä muussa meillä oli musavideo? Deliver Me, olisiko? Juuri tämä. Niin sitten se kolmas sinkku, mikä oli tämä Into Eternity, niin se oli mulle niinku tosi yllättävä. Ja se paljasti aika paljon siitä levystä, että nyt ollaan niinku menossa tosi niinku erilaiseen suuntaan. Joo. Kyllä. Koska mähän en niinku alkupään tuotannosta, kun mä mietin, niin siellä on nämä Terror Hungryt ja tietysti jo Braindead-albumi ylipäätään, niin se oli sitten mulle semmoinen niin kuin aika erilainen levy, mutta mä tykkäsin ja tykkään edelleen siitä No Absolution niin kuin levystä, mutta se kyllä edusti tosi paljon erilaista ja siinä kyllä näkyy ja kuuluu se, että siihen on tullut erillinen tuottaja, joka on tuonut siihen vähän ehkä oman maustensa siihen soppaan. Se on, varmaan sanoisin kanssa jotenkin siitä levystä, että se niin kuin meillä just ekat 2 levyhän tuli niin kuin vuoden välillä silleen. Niin kuin. Joo. Sitten 3. levy, olisiko siinä ollut ehkä niin kuin 1 vuosi enemmän aikaa, mutta kumminkin aika semmoisella nopealla tahilla. Mutta sitten No Absolution taas vei aika paljonkin, olisiko se ollut kuin 4 vuotta tai jotain. Joo. Et meillä oli alkuun, oli vähän kyllä niin kuin, myös silleen ehkä niin kuin, silleen hukassa vähän niin kuin se, että mitä me tehdään tälle seuraavalle levylle. Ehkä mä koin sen kanssa jotenkin silleen, että oltiin menty jo, tai ekat 2 levyä, niin oltiin menty jo niin nopeasti kuin voi mennä. Sitten 3. levyllä oltiin vähän, että okei, ehkä ei mennä enää niin nopeasti, että se on uusi juttu. Kyllä me aika hyvin niin kuin aina yritettiin Lostin kanssa vähän niin kuin kumminkin tehdä jotain. Tai sehän vähän niin kuin, että musiikki pysyy niin kuin raikkaana, niin pitää aina tehdä jotain vähän eri tavalla ja näin, koska jotenkin se, tai no jälleen kerran eri ihmisille toimii eri asiat, mutta me oltiin bändinä, on Losti selkeästi edelleenkin semmoinen bändi, joka vähän niin kuin luo itteensä uudelleen koko ajan. Mites kun mä olin katsovina sitä tuotantoa, niin oliko tämä, eikö tämä No Absolution levy, niin tuliko tämä niinku korona-aika? Oliko korona jotenkin päällä vai oliko se tulossa? Se taisi itse asiassa jo olla, että about siinä kun se julkaistiin, niin olisiko vähän sen jälkeen, niin tuli sitten korona. Oliko se teidän oma kustanne? Koska mä jostain olin katsonut. Se taisi olla itse asiassa. Siinä luki niin kuin Lost Society, mutta sitten Braindeadissä oli kuitenkin Nuclear Blast. Mun mielestä joo, me ei oltu Blastille enää siinä. Että joo, se taisi mun mielestä olla meidän ihan omaa kustanne sitten. Joo, aivan. No miten sitten, kun miettii, se tuli, oliko se voi vitsi, kun muistas vuosia, olikohan se 2020? Kyllä, joo. Oliko helmikuussa, kun se tuli se levy ulos? Helmi-maaliskuu, en muista nyt ihan tarkalleen. Siinä kumminkin taisi olla, nyt kun mietin, niin musta kumminkin tuntuu, että mun lähtö kumminkin julkaistiin ennen kuin levy tuli ehkä. Tuntuu musta ainakin siltä, että se oli. Okei. Okay. Mutta silleen about samoihin aikoihin on varmaan julkaistu, että Tapsa on uusi rumpali. Kuinka pitkään se oli tiedossa, kun se levy tuli, että sä oot lähdössä? Mä olin edellisenä kesänä, mulla oli, eli 2019 kesällä mulle tuli se, että ei vittu, tää oli tässä. Mulla oli just silleen, meillä oli ollut aika kiireinen kesä ja näin, ja mulla oli niinku yhden viikon mä olin varannut aikaa itselle niinku, tai niinku reenata se niinku tavallaan levy. Ja meillä oli ollut jo aikaisempi niinku äänityssessio, puolet biiseistä oli apauta äänitetty jo. Et siihen toiseen sessioon mulla oli joku viikko aikaa reenata, ja siinä mä niinku ehkä just koin just tämän, niinku, että on nimenomaan jonkunlainen burnout, että mä niinku menin rumpusetin taakse ja mä en pystynyt soittamaan. Mä en vaan niinku, se jotenkin kuvotti mua, siis niinku soittaminen, että mä en saanut niinku
itteni oikein. Mä en tainnut oikeastaan koko sillä viikolla sitten reenata lopuksi sitä. Että mä lähinnä kuuntelin niitä biisejä ja ehkä vähän yritin niin kuin väkisin jotain pikkusen tuplapasaria polkis, mutta sitten vaan oli silleen, että ei vittu, en mä pysty tähän enää. Ne oli kieltämättä aika vaikeat sessiot sitten, ne tokat sessiot, mitä veettiin, mutta pääsi niissäkin sitten maaliin onneksi. Ja näin, ja sitten mä olin just silleen, että no niin vittu, se on nyt niin kuin tehty se. Sitten mä aloin pikkuhiljaa siinä, mä silleen vähän niin kuin yksitellen, no Mirkolle mä kerroin vähän niin kuin puoliksi vahingossa. Me oltiin Venäjällä keikalla ja se oli myös semmoinen reissu, ettei tullut oikein nukuttua yhtään. Me oltiin samassa hotellihuoneessa Mirkon kanssa. Ja sitten se vähän niin kuin, puhuttiin syvällisiä ja sitten se jotenkin tuli vähän niin kuin aiheeksi siinä, että mä oon muuten varmaan lähdössä. Sitten seuraavana taas oli itse asiassa, että mun porukat vähän niin kuin kertoi Artulle. Sitten mä myöhemmin sitten Artulle niin kuin varmistin se, että joo, tämä on ihan totta. Samille mulla oli jotenkin vaikein ehkä kertoa se asia, koska meillä oli pisin niin kuin historia niin kuin bändin jäseninä ja tälleen. Et se oli niin kuin se ehkä ainut näistä, mikä niin kuin tuntui siltä, että soittaa jollekin kumppanille, että hei, meidän pitää jutella. Niin kuin, se oli vaikea, mutta meillä oli hyvä keskustelu ja Sami ymmärsi sen ja näin. Mutta se oli jo mulle jo semmoinen, että se kyllä niin kuin sydän hakkas aika kovaa, kun laitoin Samille niin kuin viesti, että voidaanko jutella. Että olisi vähän asiaa, että se oli aika semmoinen raskas tavallaan kertoa, totta kai. Mutta mä silleen vielä tein siinä, että meillä oli ne just siinä tavallaan loppuvuodesta oli sitten vielä ne keikat, ne oli jo sovittu. Niin mä sanoin, että mä voin tehdä nämä keikat, että älkää niinku, ei tarvitse niistä huolehtia, mutta niinku, että saatte aikaa etsiä uutta rumpalia näin. Ja aika nopeasti onneksi siinä vissiin Tapsa niinku keksittiin, että Tapsasta tulee uusi rumpali ja sai Tapsa sitten aikaa niinku reenata. Voin kyllä kuvitella, että sillä on ollut aikamoinen työmaa siinä, mutta oikea jätkä löytyi niinku siihen hommaan. Näin, että. Joo. Minkälaiset välit siinä niinku on kaikkiin jäseniin? Mä nyt ymmärsin jonkun lehtijutun silloin, kun mä näin, että siihen ei liity mitään. Et mä muistan, että siinä lehtijutussa joku keskisuomalainen tai joku vastaava se oli, että ei liity draamaa. Että siinä oli jotenkin, että sä et vaan niinku jaksa lähteä, tiedätkö, enää niinku moneksi viikkoon niinku Euroopan rundille. Ja sitten kun tää on semmoista hommaa, että ehkä kieltämättä varmaan just se, että se olisi ollut vaikka jostain rundaamisesta vaan kiinni, se ei ehkä nyt ole ehkä niinku se juttu, enemmän just ehkä nämä, mitä mä nyt tässä on sanonut, niin ne on se syy, miksi mä niinku lähin oikeasti. Ja toki ehkä siinä on vielä useampikin naula vielä ollut siinä, mutta se on ihan totta jo, että ei niinku silleen niissä niinku henkilökemioissa tai tämmöisissä ei ollut vikaa, mutta tuo on varmaan yksi, mitä mä oon miettinyt jälkikäteen, se, että sen niinku muutokset siinä, että miten se bändi toimii. Itse asiassa mulla taas jää vähän kesken. Yksi oli varmaan myös se, että no me ei oikeastaan niinku, ei me oikein niinku eletty sillä hommalla vielä siinäkään vaiheessa, kun mä lähdin. Että niinku, se oli vähän semmoinen, niinku, mä en myöskään nähnyt sillä oikein ehkä sillä hommalla tulevaisuutta. Musta tuntuu, että meille oltiin 5 vuotta sitten sanottu, että no ehkä jos 5 vuotta tehdään, niin sit voi ehkä olettaa, että sitten ehkä alkaa jotain niinku liksaa tulla. Ja se oli oikeastaan about sama tarina sillä hetkellä, että 5 vuotta kun teette töitä, niin ehkä sitten voi olettaa, että tällä niinku elääkin. Niin, no mä yritin just vähän niitä jotain rumputunteja hommia esimerkiksi siinä vaiheessa just tehdään ja vähän kaikkea, mutta niin. Ja toki oli välissä, siinä oli se konsa, mikä tuli käytyä ja näin. Mutta että ei, niin. Se oli myös yksi ehkä semmoinen, mikä niinku tuntui, tai silleen, että varsinkin siinä vaiheessa, kun se alkoi tuntua työltä, niin sitten mulle tuli vähän niinku ajatuksena, että no, että mähän voisin vaikka lähteä töihin silleen, niin kuin, että niistä sentään maksettaisiin jotain. Silleen, niin kuin. Oliko tuohon aikaan, kun se 5 vuotta oli mennyt ja sanottiin, että vielä 5 vuotta kun painatte, niin sitten kuule rahakassat ja rahatulvat aukeaa, että oliko sellaiset perusjutut kunnossa siellä rundaamisessa, että
syömiset, majoitukset ja tämmöiset. Siis tommoset oli musta kyllä niinku... Koska näähän on monesti siis semmoisia asioita, mitä vaikka tavantallaaja ei niin kuin, välttämättä tiedä, että se saattaa olla, että se keikka on 1,5 tuntia, sinne mennään 4-5 tuntia etukäteen, soitetaan keikka, sitten puretaan kamppeet ja sitten saatetaan vielä 2-3 tuntia ajaa ennen kuin päästään sitten niin kuin nukkumaan. Siis olihan meillä toki siis jo siis silleen niin kuin... No varmasti joo. Siis, tai että hän ehkä kuuluu toisaalta kanssa asiaan. Kyllä. Esimerkiksi se ihan vikareissu, no okei, ehkä siinä oli vähän siinä vikareissu, mitä me tehtiin, niin siinä oli ehkä, no en minä tiedä toisaalta, olisinko minä osannut yhtään sen paremmin järkätä niitä keikkoja, että toisaalta en mä tiedä, ja myöskin pitää just jotenkin niin kuin meidän niin kuin managementtiosastolle, että meillä oli ihan huippumanagerit siinä hommassa ja keikkamyyjät, jotka teki kyllä niin kuin ihan täysin huipputyötä, että mä niinku, se vaan, ehkä nämä on vaan niinku näitä tämmöisiä niinku musiikkibisneksen niinku, ja varsinkin niinku heavy-bändillä niinku realiteetteja, että niinku, et se vaan, että vaikka sä on tosi lahjakas bändi ja näin, niin silti se on tosi hankalaa niinku oikeasti menestyä sillä tavalla, että sä niinku voisit tehdä sitä elannon. Ja näin, mutta olihan meillä jo näitä, niin kuin just ihan sillä mun vikalla reissullakin meillä oli joku siirtymä jostain niin kuin Oulusta Helsinkiin, silleen me oltiin pääesiintyjä, soitettiin joskus 11 alkoi keikka, 2 päästiin ajamaan, ajettiin Jyväskylään, nukuttiin 2 tuntia Jyväskylässä ja siitä jatkettiin matkaa Helsinkiin. että olihan niin kuin noita ja just se Venäjän reissu, mikä oli just ollut siinä, missä mä kerroin Mirkolle, että mä lähden bändistä, niin siinähän meillä oli aika lailla se, että nämä on musta toisaalta semmoisia suht perus kumminkin, ne kuuluu tavallaan kuvioon silleen, mutta kumminkin oli just sitä, että veettiin keikkaa, oli about jotain yötä siinäkin vaiheessa ja sitten lähdettiin lentokentälle ja lennettiin seuraavaan paikkaan, että vähän niin kuin siinä oli yöunet tosi vähin. Siinä on ehkä niin kuin kaikista vähimmillään ollut yöunet sillä vikalla Venäjän reissulla, että kun aina keikan jälkeen lähdettiin lentämään seuraavaan paikkaan, kun etäisyydet oli niin kuin suuria sitten, niin että siinä aina sitten tultiin 2 tunniksi aina johonkin sinne niin kuin hotellille ennen kuin mentiin keikkapaikalle, niin se oli aina niin kuin, ei ole kyllä ikinä nukahtanut niin nopeasti, että se oli aika lailla kun laittoi vaan niin kuin herätyksen 2 tunnin päähän. Sitten 2 tunnin päästä. Joo. Kyllä, se on ihan semmoisesta niin kuin se univaje, mikä siinä on, ja sitten sä nukut ihan 2 tuntia, niin kyllä se voi olla aika kankeeta kyllä se niin kuin olla. Joo. Ja mun mielestä niin kuin, mä en ole tietysti tolla tasolla tehnyt, mitä tuossa ennen kuin ruvettiin nauhoittaa, niin vähän puhuttiinkin, mutta ylipäätään jotenkin se, että kyllä tuossa maailmassa niin kuin aika paljon joudut tekemään kompromisseja siitä unesta, koska just tulee sitä siirtymää, koska sen karavaanin pitää kuitenkin liikkua ja on aikataulut. Ja pahimpia on nuo just, jos on niinku pitkiä siirtymiä tai muistan, että vihasin kyllä kaikista eniten jotain pistokeikkoja Saksassa silleen, niinku, että se oli niinku se, että meillä on 1 keikka jossain Saksassa keskellä kesää ja sitten me lähdetään aamuyöllä joskus 1 aikoihin ajamaan autolla Helsinkiin, että pääsee aamulennolla Saksaan ja sitten käydään on ihan silleen, että missä mä oon, käy vetämässä keika ja sitten siitä tullaan takaisin yötä myöten suunnilleen kotia ja sitten että ne oli semmosia, mitkä niinku ärsytti ehkä eniten, mutta sitten jotkut niinku, ehkä jossain kiertueella oleminen oli silleen sitten mukavempaa taas, vaikka siinäkin oli paljon työtä, mutta se oli aina pääsi keikan jälkeen sitten sinne niinku bussiin nukkumaan ja siellä oli toki unirytmi on sitten vähän erilainen, että sitä heräillään ehkä sillä 1-2 aikoihin iltapäivällä ihan vaan just sillä, koska no aina menee myöhään, että on kumminkin siihenkin kuuluu kumminkin kaikki roudaukset ja nää. Mutta sitten toisaalta kun miettii, että se elämä on siellä sillä hetkellä semmoista, niin se ei tavallaan haittaa mitään. Ei. Lähinnä sitten niin kuin ajattelin, että voisi käydä läpi ylipäätään, että kun puhuttiin nyt tuossa siitä bussirundaamisesta ja siitä siirtymisestä ja kaikesta, mitä siihen keikkailuun niin kuin ylipäätään liittyy, varsinkin kun ollaan, niin kuin, mennään niin kuin maasta toiseen tai maan sisällä niin kuin pitkiä semmoisia niin kuin välejä, niin mäpäs tuosta nappautan vielä nuo kysymykset itselle auki, niin minkä sä ajattelisit, että olevan semmoinen niin kuin, paras keikkamuisto?
Voi itse. Okei, näitäkin on varmaan monia. Varmaan parhaat muistot kuitenkin on varmaan ollut kun ollaan oltu Japanissa. Jotenkin voisin kuvitella, että tai se oli ehkä varmaan maana kanssa kaikista semmoinen erilaisin, missä käytiin, että niinku siellä niinku ja sitten se fanittaminen on myös ihan eri tasolla Japanissa kuin mitä niinku Euroopassa vaikka, että mä muistan ihan eka kerta kun tultiin Japanin keikalle, meillä oli joskus 11 aamulla keikka ja me oltiin vähän, että voi ei, että okei, no iso keikka ja niinku, mikä se oli, Loud Park oli se festari, niin että onkohan siellä nyt ketään tähän aikaan, mutta se oli niinku ihan täynnä se mesta ja kaikki oli ihan silleen niinku fiiliksissä. Me oltiin silloin julkaistu meidän niinku eka levy vasta. Niin me oltiin ihan silleen, että mitä? Että mikä homma? Ja muistan, että meillä oli keikan jälkeen Nimmarin kirjoitustilaisuus. Oli, ja sitten siellä niinku jotkut niinku itki, kun ne näki meidät. Me oltiin silleen, että ei meillä ole mitään nimeä vielä tässä vaiheessa, että mikä homma tämä on. Että nuo on ainakin jäänyt just semmosiksi. Ja on ollut just pari ehkä tuommoista, vaikka tuolla keikalla oli yksi semmoinen hetki, että niinku herkistyi lavalla. Semmoinen, niinku, että niitä oli pari semmoisia, että oli joku tosi iso keikka. Niinku. Mä vähän niin kuin sanoisin just se, että en mä tiedä, joillakin ehkä saattaa tietää, että kun kuuntelee musiikkia, on joku oikein hyvä biisi ja sieltä tulee se oikein hyvä kohta, niin tulee semmoinen niin sanottu musa-orgasmi. Sitten on niinku se, että jos sä soitat sitä biisiä, niin sitten se on vähän niinku vielä voimakkaampi, mutta sitten sä oot vielä niinku lavalla, sä esität omaa biisiä ja sillä on niinku iso yleisö. Ja sitten tulee se joku biisin se kliimaksi kohta, niin sille ei vaan niinku voi mitään, alkaa vaan itkettää. Että niinku noita on ollut kyllä niinku muutama niinku semmoisia, yleensä ne on sitten ollut kumminkin sit niitä, vaikka aikaisemmin puhuin just niistä, että pienemmät keikat oli niinku fiiliksen puolesta ehkä sitten niinku silleen niinku semmoisia kivempiä soittaa ja näin, että kun oli se oikeasti se niinku yhteys siihen yleisöön, mutta sitten joillakin isoilla keikoilla oli just taas noita kokemuksia silleen, niinku, että se fiilis vaan, että sä oot siellä niinku isolla lavalla ja sitä porukkaa on ihan sikana ja lähtee kunnon yleensä just joku groove-kohta jossain biisissä, niin sitten oli just semmoinen, että ne oli semmoisia kyllä niinku tosi voimakkaita kokemuksia kyllä. Joo. Mä oon itse asiassa aikaisemminkin kuullut ihmisten paljon puhuvaa, että Japanissa ylipäätään on aika hyvää niin kuin meininki ja suomalainen metallimusiikki on kuitenkin semmoista kuitenkin suosittua. Mekin taittiin kerran olla ihan niin kuin semmoisella niin kuin siellä oli jotkut Suomi-festarit tai jotkut tämmöiset, tai jotkut Suomi-metallifestarit. Ne et ole pelkästään suomalaisia artisteja. Niin, musta se taisi olla aikalla, että siellä oli vaan suomalaisia. Ja siitäkin olin kuullut aikaisemmin, että siellä välillä on tämmöisiä niin kuin Suomi-festareita. Sitten tuntui että Suomi-festarit Japanissa. Niin. Pakko kokea. Siellä oli myös siellä hauska muisto kanssa, siellä oli semmoinen Suomi-baari oli siis Tokiossa. Mentiin, oli jotenkin tosi absurdi fiilis, kun niinku siellä taisi olla Stamina jätkät jonkun kumman takia kanssa siellä ja sitten siellä soi Popeda. niin se oli jotenkin semmoinen, että okei. Niin, se oli jotenkin hyvä muisto kans kyllä silloin, kun oltiin Japanissa. Joo. Mites sitten toi on ollut semmoinen varmasti aika vaiherikas elämänvaihe, pitkä aika, niin mitä sä oot oppinut siitä? Tai mitä sä opit? Ylipäätään ehkä varmaan tosta niinku, tääkin just semmonen niinku, no varmaan semmoinen itsestäänselvä, että opin soittaa. Mutta niinku, ehkä, niin en mä tiedä, ehkä jollain tavalla, niin vaikea ehkä sanoa, että onko niinku oppinut, mutta ehkä jollain tavalla on saanut sen fiiliksen niinku siitä, että jos jotain niinku haluaa niinku tosi paljon, tai siis silleen niinku jotain isojakin asioita, tai että ehkä, että onko mitkään asiat liian isoja, tai se, että, niinku, että musta tulisi muusikko, se oli niin iso tavallaan haave, ja just se, että niinku pääsisi kiertämään maailmaa, ja näin se tuntui siltä, että ei tuo varmaan tapahtuu. Toki oli siinä toki paljon niinku tuuria ja kaikkea tämmöistä, mutta kumminkin ehkä itselle vaan jotenkin jäänyt ehkä se fiilis. Se voi olla toki vähän semmoinen valheellinen tunne kanssa, että jos sä vaan niinku laitat sun, niinku silleen panostat silleen aikaa
täysillä johonkin asiaan tarpeeksi pitkään ja jaksat niin kuin tehdä töitä sen eteen, vaikka välillä on niin kuin tosi rankkaa, niin lopulta niin kuin sä pääset niin kuin mestoihin sillä hommalla. Se on ehkä semmoinen fiilis, en tiedä, onko se niin kuin varsinainen semmoinen asia, minkä mä olisin oppinut, mutta ehkä se tietyllä tavalla niin kuin kantaa niin kuin myös omassa niin kuin nykyelämässä silleen, niin kuin, että uskaltaa unelmoida isosti. Joo, toisaalta hyvin niin kuin luonnollista, kun semmoinen iso unelma on toteutunutkin, niin sitten tietää, että ne voi kantaa. Niin, ehkä just sillä mä myös vähän sen kanssa niin kuin kyseenalaistan sitä, niin kuin, että onko tämä niin kuin oikea asia, että onko mä, että niin kuin, niin voihan se olla, että tulevaisuudessa on kovia pettymyksiä edessä, mutta ainakin on joku semmoinen tietynlainen usko itteensä niin kuin tuon bändihomman jälkeen tavallaan. Joo. No sit mä ajattelin, että tässä vähän loppupuolella niin voitaisiin mennä vähän niin kuin tähän niin kuin nykyhetkeen. Joo. Mutta sitä mä voisin vähän pohjustaa, eli niin sä oot muusikoksi siis valmistunut. Kyllä. Sä oot ilmeisesti tuossa Jyväskylässä opiskellut. Joo. Ja mitäs muita niin kuin, tavallaan koulutuksia sulla tällä hetkellä niin kuin on? No aika lailla niin kuin peruskoulu ja tuo muusikon koulutus ja nyt mä oon niin valmistumassa vihdoin sieltä lukiosta. Okei. No niin. että se on ollut nyt viimeiset pari vuotta. Olen käynyt aikuislukioon ja tälleen näin. Ja siitä nyt toki se nyt riippuu, että ei ole tietenkään noita kirjoitusten tuloksia vielä tullut, että jos siellä joku vaikka olisi mennytkin sitten silleen, niin kuin, että ei pääsisi läpi jostain, niin sittenhän mä en valmistu, mutta kyllä mä nyt uskoisin aika vahvasti, että kyllä mä valmistun nyt tässä keväällä. Joo. Mitä sen sun elämän jälkeen ylipäätään sitten tapahtui, kun sä sitä Lostista niin kun lähdit? Sullahan oli sitä rumpuopettajuutta, mistä vähän tuossa sivuttiinkin, että mä silloin sun tunnilla kerran kävin, niin teetkö sitä vielä? En mä ole sitä enää tehnyt, koska se vähän niin kuin tietyllä tavalla se, no just musiikki on jäänyt ylipäätään aika paljon vähemmälle mun elämässä nyt. Jos mä menen ihan siihen, että mitä mä tein just silloin, kun mä lähdin Lostista. No se oli jo vähän ennen kuin mä lähdin siinä syksyllä, niin mä menin työkkäriin silleen sanomaan, että mikä tahansa työ, mihin ei tarvitse koulutusta tai niin kuin tälle jotain fyysistä hommaa, niin kaikki käy mulle. Menin niin kuin aika lailla näin. Ja sitten mä menin Raksalle töihin joksikin niin kuin päälle puoleksi vuodeksi. Se oli niin kuin se eka, että sitä mä tein siinä 2020 niin kuin alkuvuoden ja kesän ja vähän syksyllekin. Sitten aika lailla siinä, kun se alkoi loppuun, siinä oli niin kuin, aluksi mä olin niin kuin, silleen vähän niin kuin, mä olin vuokratyöntekijänä ja sitten sen jälkeen mulla oli niin kuin määräaikainen sopimus ja sitten kun se loppui, niin sitten mä olin aika lailla just silleen, tai koska kumminkin, kun mä lähdin bändistä, mä tiesin vaan, että mun pitää lähteä, mutta ei mulla oikeasti ollut vielä niin kuin mitään niin kuin visiota tai niin kuin silleen, että mitä mä haluan tehdä seuraavaksi ja näin. Että sitten on tullut oltua kieltämättä tässä myös ollut vähän semmoista etsimistä. Mutta mä menin sitten mun just sen aikainen kumppani ja siinä vaiheessa myös vaimo, niin sitten suositteli mulle, että menisin tonne, se on niin kuin Jyväskylän nuorisopalveluiden, tämä pidetään Jyväskylässä semmoista kuin Volava. Okei, joo, on kuullut. Joo, niin mä menin sinne sitten. Mulla oli vähän siinä vaiheessa niin kuin ajatuksia, että mua oli kiinnostanut jo niin kuin tuossa bändihommien aikana niin kuin matematiikkaa ja fysiikkaa ja tämmöiset. Sille jonkun, että mä olin vähän niin kuin välillä keikkareissulla laskenut matematiikkaa sille vähän niin kuin harrastuksena. Ehkä se on, mutta en ehkä kumminkaan niin paljon sille, että mä olisin sitä harrastukseksi sanonut, mutta välillä oli semmoista niin kuin uteliaisuutta ja tämmöistä niin kuin semmoisia asioihin. Ja no sitten toinen, mitä niin kuin oli paljon vaikka porukat sanonut, että no susta voisi olla vaikka joku nuoriso-ohjaaja tai joku tämmöinen. Ja sitten se oli vähän niin kuin se mun niin kuin sit se, että no kumpi se nyt on. Niin sitten mä lähdin just sinne Volalle ja no toki siinä myös sai vähän takaisin sitä niin kuin intoa musiikkiinkin myös silloin, kun se oli silleen kyllä semmoista, mikä korjasi mua. Silleen kyllä se, ja oli tosi tärkeää aikaa se, että sai semmoista niin kuin henkistä voimaa vielä vähän niin kuin lähteä oikeasti luomaan itseensä uudelleen. Ja kumminkin niin kuin ehkä
Niin, tai tässä voisi myös muutenkin jotenkin niin kuin puhua tästä ehkä niin kuin viimeisestä parista vuodesta, tai no ehkä just tästä ajasta, että tuli niin kuin Lostista lähtöjä. No sitten meillä tuli just ero niin kuin sen ex-vaimon kanssa. Meillä oli aika lyhyt avioliitto tosi, mutta että semmoinen tietynlainen kuolema on tapahtunut itsellä tässä mun niin kuin omassa elämässä. Niin kuin, ja niin kuin semmoinen lähtenyt rakentamaan itteensä niin kuin uudelleen. Tai että niin kuin semmoinen iso elämän jakso on päättynyt ja nyt mä oon rakentanut itteeni uudelleen. Mutta niin, anyway. Siinä Volalla sitten tuli just näitä pohittua, että mitä nyt seuraavaksi, ja mä sitten sen Volapajan jälkeen kävin vielä sen taitotiimin, mikä oli sitten enemmän sinne vähän niin kuin nuoriso-ohjaukseen päin. Ja siinä tuli sen aikana vielä niin kuin enemmän sitä niin kuin pohittua, että no mikä mua kiinnostaa ja mitä mä haluan tehdä. Ja jotenkin ehkä siellä sitten mulla kumminkin alkoi nousta vielä enemmän, että no mua kiinnostaa, niin kuin tai varsinkin niin kuin matematiikka ja meidän fysiikkaankin oli just semmoista, niin kuin, että se kiehto. Ja että mä niin kuin aloin löytää sieltä sen saman fiiliksen, mikä mulla on ollut niin kuin musiikkia kohtaan tosi pitkään. Ja että niin kuin joku asia kiehtoo oikeasti. Ja no sitten mä tulin siihen tulokseen, että no mä lähden aikuislukioon. Ja siellä mä oon nyt ollut viimeiset pari vuotta sitten. Ja nyt se on niin kuin ohi. Ja nyt mä oon hakenut sitten yliopistoon opiskelemaan fysiikkaa. Tai se oli niin kuin ykkösvaihtoehto. Okei. Se pelottaa aika paljon. Tai tämä on ehkä myös nyt se, että on se usko itteensä, mutta että niinku, mulla on välillä vähän samalla kanssa sellainen fiilis, että, niinku, että mitä sä oikein luulet nyt vittu itsestäsi. Että sä lähdet, niinku, ei ole mitenkään niinku helppoa nimittäin, mutta sitten samalla on kumminkin semmoinen, että vaikka kun mä menin sinne aikuislukioon, mä oon ollut niinku kumminkin jossain fysiikassa niin vitosen oppilas, silloin mua ei yläasteella kiinnostanut ollenkaan, eikä silloin aikaisemmin lukiossa myöskään. Mutta kun nyt se kiinnostaa, mä huomasin kyllä, se oli aika semmoinen nöyryyttävä kokemus kyllä, kun piti itseensä ihan silleen perusfiksuna jätkänä, kun meni tonne lukioon. Ja se tuli vähän semmoisena järkytyksenä, että ei vittu, tää on vaikeeta, mitäkään tästä tulee, mutta kumminkin mulla tuli heti taas ehkä just se sama fiilis, no nyt pitää vaan tehdä ihan sikana töitä homma eteen. Ja kyllä se niin kuin siitä on lähtenyt sitten luonnistumaan. Tosi tärkeitä nostoja siinä mielessä, koska mä teen lasten ja nuorten kanssa töitä. Ja mä aika usein käytän itseäni esimerkkinä, kun mä haluaisin kirjoittaa, tai mulla on joskus ollut haaveena, että olisi kiva, jos osaisi kirjoittaa. Voisi kirjoittaa kirjoja, jotain biisin sanoja, runoja. Se olisi mun mielestä älyttömän niin kuin terapeuttista. Mutta sitten kun mä oon niin huonosti opiskellut äidinkieltä ja ylipäätään huonosti hoitanut tietyn osan niin kuin koulusta, niin sitten sitä huomaa, että sitä on se tie pystyssä aika moneen paikkaan. Että sitten jos mäkin haluaisin nyt saada sen kirjoituksen ja äidinkielellisen opin niin kuin sille tasolle, että olisi niin kuin rahkeet, niin sitten tavallaan se on niin moninvertainen työ, minkä joutuu nyt tekemään sen sijaan, että se on sulle alakoulussa, yläkoulussa tälleen niin kuin eteen tarjottu. Että mä käytän usein työssäni sitä esimerkkinä, että se on nyt semmoista setämiehen höpinää, että käy koulut, mutta kun näin se vaan menee. Joo, kyllä itsekin on niin tässä pohtinut paljon ja miettinyt just silleen, että mitenköhän sitä nyt silleen, että tässä vaiheessa lähtee opiskelemaan tämän ikäisenä ja näin, mutta jotenkin en mä tiedä, että sitten vaan pitää lähteä. Ei, kun nykyään ihmisellä on 2-3 eri ammattia ja ammatinvaihtajia voi olla vielä 50-sinäkin, niin eihän tuommoista kannata mitään paineita ottaa. Tai silleen taas kerran semmoisella terveellä tavalla. Silleen niin kuin pitää tiedostaa se, että se vaatii töitä ja näin. Mutta se on ollut kiva nyt itsellä nyt se, että on huomannut, että mulla on se sama fiil. Se on tosi outo jotenkin. Vähän niin kuin olisi vaihtanut uskontoa tässä niin kuin välissä. Että vaikka toki on mulla niin kuin musiikki on mukana elämässä vieläkin, mutta se ei ole enää se ykkösjuttu. Mutta että mulla on se sama into ja mä näen jotenkin taas niin kuin, ja niin kuin se, että kiehtoon asiat. Mutta nyt ne on enemmän tuolla matematiikka, fysiikka niin kuin osastolla. Ehkä se varmaan myös jotenkin liittyy siihen, kun niitä ei niin kuin osaa, niin siksi ne on myös kiehtovia silleen tavallaan. Niin ja onhan rumpujen soitto tai musiikki ylipäätään hirveästi laskemista. Siis tietyllä tavalla. Niin ainakin 4 asti ja sitten välillä 5 ja 8. Niin, nimenomaan. Kuinka vaikeasti haluat soittaa. Niin sitten tulee, että
tulee semmoinen aasinsilta, että se voi olla, että se on sitäkin kautta semmoinen laskeminen, en mä tiedä. Niin, joo. Ja ehkä se jotenkin, ehkä mulla varmaan joku semmoinen, niin kuin, ehkä just varmaan niissä toisaalta myös se vaikeus on vähän, niin kuin, ja se, että siellä on niin kuin, jossain matematiikassa ja fysiikassa on just näitä kaikkea yhtälöitä ja ihan ihmeellisiä symboleja, ja siitä se ehkä varmaan itsellä osittain se kiehtoo, että mitä tuo tarkoittaa silleen, että joku ymmärtää oikeasti tommosen päälle jotain, että niin kuin, ja että niin kuin, ja toki paljon on just tullut kaikkea tämmöistä, ehkä osaltani on semmoisen tieteen popularisoinnin uhri ollut tässä myös, että kosmosta ja tullut katsottua ja luettua Esko Valtaojaa ja näin, mutta niin kuin, että ja ne oli jo siinä vaiheessa, kun olin Lostissa, että niin kuin, ne oli silloin jo, ja ne oli semmoisia, mitkä kiehtoi niin kuin tämmöiset avaruusasiat ja kaikki tommoset, ja ne varmaan sitten myös paljon liittyi sitten näihin niin kuin konemusajuttuihin kanssa, siinä oli oma semmoinen avaruusmatka siinäkin, mutta niin kuin, niin, joo, että sieltä jotenkin ehkä ne on alkanut nuo asiat kiehtomaan jo siinä vaiheessa, ja sitten se tuntuu, että no tämä on nyt se uusi tie, mitä pitää nyt seurata sitten. Joo. Näin. No sitten ylipäätään, kun sä puhuit tuosta soittamisesta, niin soitatko sä niin kuin nykyään miten paljon tai treenaat? No pitää myöntää kyllä, että treenaaminen on aika silleen vähissä. Yleensä jos meillä on niin kuin keikkaa, no okei, nyt oikeastaan tämä kevät oli silleen, että tässä keväällä on tullut vähän enemmänkin soiteltua nyt pitkästä aikaa. Just tosiaan, kun oli tämä Rimpaher-bändi, jonka kanssa kävin tuuraamassa, niin meillä oli peräti jopa niin kuin viikoittain oli reenit. Se oli sinänsä paljon. Ja toki samalla kun valmistautui kirjoituksiin, niin kieltämättä aika kiireinen kevät ollut tässä. Ja näin, että silloin tuli reenattua vähän enemmän, mutta tämä pääporukkahan, missä mä soitan nykyään, on sen niminen kuin Ruska. Joo. Semmoista suomi-rokkihommaa, suomenkielistä rockia. Niin. Onko se tämmöistä rautalankameininkiä? Ei, okay. ei se on vähän, mä oon siitä silleen iloinen, että se on vähän semmoinen, että se ei oikein, se menee vähän johonkin ihan omaan lukerolle taas silleen. Okei, nimi kuulosti siltä, mä ajattelin, että se voinut olla. Niin. Mä oon jotenkin vähän nyt jälkikäteen, siis nimi on itse keksimä, ja nyt jälkikäteen, kun on kuullut niin monta ruskaa pakkasella vitsiä asiasta, niin on vähän alkanut katumaan, että miksi mä keksin, en ajatellut tätä kyllä siinä vaiheessa, kun nimeen keksin, mutta no sillekin on syntytarina sille nimelle, mutta joo. Onko se niin kuin siis sun kokoama, perustama? Ei, oikeastaan se on tämän Turpeisen Riston, eli no Risto on niin kuin mun isän serkku ja sairaan taitava kitaristi ja tietynlainen esikuva myös itselle. Ja se oli jo silloin, kun mä niin kuin Lostissa olin, niin me tehtiin vähän niin kuin Ristolle niin kuin soololevyä. Siitä tämä vähän niin kuin lähti. Mutta sitten tästä vähän niin kuin alkoi tulemaan sit ihan niin kuin bändi sitten pikkuhiljaa. Että nyt ollaan sitten tehty vähän niin kuin bändinä ja yhdessä hommaa ja näin. Toki Risto on edelleenkin se tyyppi, joka vetää silleen ja näin, mutta niin kuin, et sillä tavalla voisin sanoa kumminkin Riston bändi. Mutta on niin kuin itsekin on päässyt taas silleen toteuttamaan itteeni tuossa porukassa ja näin. Mutta joo, se on ollut nyt se mun pääbändi, mutta se on kumminkin silleen sopivasti silleen niin kuin, ei ole kumminkaan mitään ihan superaktiivisia, mutta on meille tälle kesälle taitaa olla kyllä jo, laskinko mä jotain, että 9 keikkaa tai jotain tämmöistä. Joo. Nyt oli itse asiassa ihan, milloin, oliko se viime viikolla? Viikko tai 2 taaksepäin, niin oli Popparissa, oli keikka Jyväskylässä ja sitten oltiin Haapajärvellä kanssa. Mutta aika tämmöisiä pikkupaikkoja kierretään ja näin. Mutta ihan siistejä fiiliksiä on ollut kyllä niin kuin soitellut tuossa porukassa. Tähtääkö sä niin kuin vielä musiikki? Sä nyt vähän vastasitkin tämän jo aikaisemmin, että sä et ilmeisesti enää tähtää musa-alalle, kun sä oot sitä fysiikkaa pyrkimässä. Se on jo ehkä, se on se mun niin kuin, se niin kuin keskittyminen on niin kuin sinne opintoihin ehdottomasti tällä hetkellä. En tietenkään, ei voi ikinä sanoa niin kuin mitä joskus tulevaisuudessa tapahtuu, että jos vaikka jotenkin ihmeellisesti tulisi niin kuin uudestaan kipinä musiikkiin. Kyllä mä niin kuin huomaan, että mua ainakin olisi tosi helppo lähteä vielä tekemään musiikkia silleen takaisin ja välillä kysytään joihinkin projekteihin ja näin. Ja vähän niin kuin tämä Rimpaher-hommakin tuli vähän silleen puoli itsestään tuohon sivuun.
Et välillä kysellään joihinkin porukoihin ja näin, että sinänsä olisi helppo lähteä taas sillä samalla taktiikalla rakentaa, että mahdollisimman monta bändiä vaan ja lähtisi tekemään, mutta se ei ehkä tietyllä tavalla tuntuu, että on nähnyt sen tien jo ja näin, että nyt on uudet tuulet. Joo, ja kun mitä sä tuossa aikaisemminkin puhuit, että se kuulosti mulle niin kuin siltä, että sä oot vähän niin kuin aika paljon saneeraannut sitä sun elämääsi just niiden valintojen kautta jotenkin, että nyt on niin kuin semmoinen uusi aika ikään kuin, niin sillä tavalla ehkä ymmärrettävääkin, että se musiikki ei välttämättä tässä hetkessä ole niin keskiössä. Joo, ja se tuntuisi jotenkin tosi rankalta lähteä rakentaa taas sieltä niin kuin sieltä alhaalta taas niin kuin ylöspäin kohti. Ensimmäistä 5 vuotta. Niin taas just näin, että niin se oli sairaan siisti homma tuo niin kuin Lostia, että pääsi tekemään ja no mä tein sitä täsmälleen niin kauan, kun mä jaksoin sitä tehdä ja kun se tuntui musta hyvältä ja sitten kun se, ehkä mulla vähän oli myös jotenkin semmoista, kun katso niin kuin jotain niin kuin vanhempia bändejä, jotka oli tehnyt sitten niin kuin pidempään sitä, niin ei, niin kuin joidenkaan niin kuin rundattiin isompia bändejä ja näin, niin ei, no ehkä no kumminkin pääasiassa musta tuntuu, että ei ne näyttänyt hirveän onnellisilta ihmisiltä ne isojen bändien tyypitkään välttämättä. Tai no jotkut oli toki silleen niin kuin, tai joillekin se sopii, mutta siis paljon oli musta vaan jotenkin semmoista vähän niin kuin just sitten, että on vaikka just se kusi noussut päähän tai on jotenkin muuta jotenkin, kaikki on hirveän hankalaa ja ikävää ja tälleen ei silleen, en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä näin tarpeeksi monta semmoista isoa bändiä, jotka ei niinku musta näy, että totta kai lavalla sit on hyvä meininki ja näin, mutta sitten niinku muuten ei välttämättä ne henkilökemiatkin on vähän mitä on ja kaikki on omissa oloissaan ja jotenkin mä vähän niinku näen, että tuo olisi niinku se tulevaisuus, että ehkä tästä saa sitä rahaa sitten jossain vaiheessa, mutta mikä on niinku se hinta tavallaan siitä, että on vaan semmoinen katkera tyyppi, joka vetelee siellä, niin mä jotenkin näin, että ei ehkä, en mä. Tai vielä kun alkoi tunnistaa ehkä vähän semmoisia oireita jo itsessä, että tämä ei enää, niin kuin, että kyllä mä handlaan tämän homman, mutta tämä ei tunnu kivalta, niin se oli vähän niin kuin silleen. Niin, kun tavallaan kaikessa yksinkertaisuudessaan niin kuin luotti siihen omaan tuntemukseen, mitä rupesi tulemaan ja teki päätöksiä sen pohjalta. Sehän se on tärkeä. Niin, joo. Pidätkö sä tätä Lost Societysta lähtemistä niin kuin sun onko se niin kuin ollut sun vaikea valinta? Varmastikin joo. Kyllä mä sanoisin, että se on niinku, se kumminkin vaati just ainakin sen pari, en mä varmaan mitään muuta asiaa ole silleen, mikään muu asia ei ole vellonut silleen niinku 2 vuoden ajan silleen. Niin. Ehkä no siis toinen oli varmasti sitten se, että tämä avioero kanssa ja ne vähän niinku, musta ne vähän kuulu tietyllä tavalla samaan pakettiin, että mä niinku tietyllä tavalla kuolin ja lähdin niinku sitten tekemään. Tai mä jotenkin välillä, mulla on muutenkin ollut jotenkin tämmöinen ajatus jotenkin aina välillä, että niinku sitä aina jonkun about 5 vuoden välein ihminen tietyllä tavalla niinku kuolee, mutta kun tässä on vähän niinku semmoinen jatkumo kumminkin, nyt mennään vähän syvälliselle tasolle, mutta kumminkin, tai siis silleen, että ei sitä ole niinku sama ihminen, mikä oli vaikka lapsuudessaan, tai murrosikä on semmoinen omanlainen juttu taas, ja musta tuntuu, että usein niinku ihmiselle aiheuttaa tavallaan niinku tuskaakin kanssa, että pidetään hirveästi kiinni siitä kuvasta, minkä on itsestään luonut. Ja tää oli just se, että mä pidin ehkä sen 2 vuotta vielä siinä niinku kiinni ja mä silleen, että koska mä oon niinku tiennyt, että mitä mä sitten on, jos mä en ole tämä henkilö. Että, mutta niin sit se, en ole katunut kertaakaan vaikka sitä, että lähdin Lostista. Se on niinku se on koko ajan vaan tuntunut paremmalta niinku se, että onneksi lähdin ja että tein aivan oikein päätöksiä näin. Että ehkä mä silloin ennen kun niinku se tapahtui, niin mä mietin, että mä ehkä saattaisin jopa katua sitä jossain vaiheessa. Ja näin, mutta no ehkä varmaan yksi oli se, että heti tuli korona. Mulla on ollut niinku tosi hyvä ajoitus kyllä siinä silleen, niinku, että mä lähdin sitten, no kellään ei ollut kumminkaan keikkaa. niin sitten se oli vähän silleen, että no enpäs nyt sinänsä edes niinku jäänyt mistään paitsi. Joo, ja kyllähän noita korona-aikaa joitain paljastui, ketkä jätti nämä bändihommat, ketkä isompiakin nimiä muistan, että olisin lukenut. Et en tiedä, onko se tavallaan, että kun tuli semmoinen tilanne, että sun oli pakko olla kotona, niin sitten ihmiset ehkä rupesi huomaamaan niitä hyviä puolia olla siellä kotona. Niin, se voi olla kyllä jo näinkin.
koska se elämä on niin hektistä, niin siinä ei ole aikaa pysähtyä eikä niinku sille liiemmin miettiä. Voi olla, että mulla kävi tavallaan tuo vähän samaa siinä jo ennen koronaa silleen tietyllä tavalla, just että kun meillä vähän bändillä se reenaaminen väheni ja meillä oli meillä oli vaan semmoinen kausi, että oli vähemmän keikkaa myös ja näin. Joo. Niin ehkä se varmaan tietyllä tavalla, että kun aikaisemmin oltiin tehty niin paljon enemmän ja niin kuin oli ollut mukana kaikessa ja näin, niin se piti kans kiinni siinä. Mutta sitten se oli koko ajan, mitä pidemmät tauot tuli ja näin, niin sitä enemmän vähän niin kuin alkoi kulkeutumaan omalle reitilleen siitä ja sitten se oli aina vaikeampaa tulla takaisin. Joo. Vaikka niin sitten mä niin yritin kyllä niin moneen kertaan, että okei, mä nyt yritän päästä mukaan näihin touhuihin, ja mutta se ei vaan jotenkin, ei se sitten oikein nämä loppupeleissä sitten toiminut. Joo, se on ihan, noin siinä voi ihan hyvin käydä, koska se tilanne sitten ikään kuin sen sallii, ne uudet ajatukset. Mitä sä niin kuin ajattelet niin kuin elämästä ylipäätään, että mitä sä niin kuin haluaisit vielä niin kuin saavuttaa ja mitä sä pitäisit sun semmoisena suurempana unelmana, jos ajatellaan, että se Losti ja se muusikkona toimiminen on ollut jo se yksi unelmia. Niin... Varmaankin se olisi nyt, varmaankin se olisi nyt tällä hetkellä sitten just, että jotenkin niin kuin, nyt on niin semmoisena lähitulevaisuuden unelmana nyt olisi se opiskelupaikka siellä yliopistolla ja näin. Ja siellä niin kuin pärjääminen, toki se varmasti tulee kyllä tosi paljon vaatimaan töitä, tai no, tässä niin kuin nyttenkin jo opiskelee tavallaan niitä asioita jo edeltä aika niin kuin silleen ahkerasti. Ehkä joku kumminkin silleen työllistyminen jollakin niin kuin alalla, mihin liittyy just tuo fysiikka ja matematiikka, niin ja ehkä myös, niin sekin oli ehkä yksi semmoinen asia, mikä mulla jäi ehkä sanomatta myös, ehkä semmoinen pienempi kumminkin tekijä siinä, että minkä takia lähdin Lostista oli myös silleen, että mulla iski tosi kovasti niin kuin tämmöinen ilmastoahdistus jossain vaiheessa myös bändiuraa kanssa. Ja mä jotenkin, siis mua niin kuin ahisti ihan myös tämmöistä, että no me lennetään paljon ja ne päästöt ja näin. Ehkä mulla tavallaan oli kans myös vähän just sitä fiilistä, että mä haluaisin jotenkin niin kuin kouluttaa itteni silleen, että mä voisin olla jotenkin niin kuin jeesaamassa niissä asioissa, että mitkä on niin kuin mun silleen arvoille just tärkeitä, niin jotenkin olla avittamassa sitä asiaa. Ehkä silläkin, se on myös niin kuin muutenkin kiehtoo kyllä nuo niin kuin luonnontieteet ja nämä, mutta tuo myös semmoisena niin kuin lisänä. Että ehkä sekin on niin kuin osittain siinä semmoisena unelmana, että, niin kuin, että olisi jotenkin niissä asioissa sitten jeesaamassa. Joo, niin ja kyllä jos arvot on niin kuin jollain tavalla ristiriidassa, kyllähän sitä lentämistä pidetään esimerkiksi semmoisena aikaa niin kuin ympäristön kannalta niin kuin semmoisena, en mä nyt tiedä voiko hyvin käytän nyt sanaa ekoterrori, mutta hyvin tälleen niin kuin kevyesti ilmastuna, kun en nyt parempaa keksi, mutta siis silleen, että mutta niin kuin, että totta kai sitä pitäisi varmaan vähentää, mutta se on myös joissain aloilla vaan semmoinen välttämättömyys. Niin, se on ihan totta. Niin sitten se vähän niin kuin, mutta se oli taas kerran yksi naula siinä arkussa. Niin. Se ei ollut se niin kuin naula, mikä sen niin kuin päätöksen teki, jos meillä olisi ollut niin kuin silleen, jos mulla olisi ollut fiilis, että me pystytään niin kuin elättää itsemme tulevaisuudessa sillä hommalla ja jos niin kuin muuten olisi asiat ollut silleen kunnossa siinä, niin ehkä mä olisin sen pystynyt tai niin kuin olisin pystynyt jollain muulla tavalla sitten niin kuin sitä niin kuin ympäristön ja ilmaston kannalta kestäviä valintoja harjoittaa niin kuin silleen ja kompensoimaan silleen, että mutta sitten kun se oli vain yksi naula taas siinä. Mutta se on kuitenkin myös vaikuttanut tähän sitten, että niin kuin näihin opiskeluvalintoihin kanssa ja näin, että mistä kokee, että sieltä voisi löytyä se semmoinen ammatti. En mä niin kuin tiedä tietenkään, että mikä ammatti mulla niin kuin tulevaisuudessa voisi olla vielä, jos silleen, kun lähtee niin laajaa, tai toivottavasti lähtee opiskelemaan fysiikkaa, niin että siinä on vähän ehkä se, että mikä se tulevaisuuden ammatti sitten on, mihin päätyy, niin se on vielä ehkä vähän silleen auki, mutta niin. Joo, hyvä. Mä koen, että tässä vaiheessa ollaan kyllä varmaan
aika pitkät pätkät kyllä juteltu ja tästä tuli vähän pitempi, mitä mä ajattelin, mutta kun oli jotenkin niin antoisa ja hyvä keskustelu, että heti kun itselle tuli semmoinen tunne, että nyt mä haluan ton kysyä, niin mä en kyllä halunnut pakitella enkä jarrutella yhtään. Mutta mä kiitän, että tulit podcastiin vieraaksi ja tsemppiä sulle niin kuin pääsykokeisiin ja toivottavasti saat opiskelupaikan ja hyvää keikkakesää. Kiitos. Kiitos myös mun puolesta. Tämä oli mukava kokemus mulle kyllä tämä podcasti. Jännitti, mutta tämä oli tosi hauskaa höpistä. Kiitos. No niin, se oli sellainen jakso ja kiitos kun viihdyit seurassani tämän jakson ajan. Seuraavassa jaksossa vieraana on muusikko Jere Jolkkonen, joka on aikaisemmin muun muassa toiminut rumpalina Kalle Päätalot -yhtyeessä. Jos sä haluat tukea tätä podcastin toimintaa, vinkkaa kaverille, tykkää julkaisusta eri alustoilla, tilaa YouTube-kanava, heitä kommenttia, minkälaisia ajatuksia sulle näistä heräs. Ja hei, me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Morjens!